Moi ja hyvää 2021 vuotta. Me olemme tällä YouTube-kanavalla nähneet vain vieraiden kanssa, joten näin kahden kesken emme ole nähneet sitten viime vuoden. Mihin jäimmekään? Niin, mä tein silloin uuden vuoden aattona jakson ja silloin aamulla mä tein sen jakson. Mulla ei ollut mitään suunnitelmia illaksi ja sitten siinä jaksossa mä sanoin, että jos mitään ei ilmene jotain uutta ja ihmeellistä, niin sitten mä taidan tehdä niin, että mä lähden uuden vuoden yönä juoksemaan ja tulen uuden vuoden puolella takaisin. Tai että mä lähden aattona juoksemaan, tulen uuden vuoden puolella takaisin. Ja näin kävi. Mä lähdin joskus 11 illalla juoksemaan ja päädyin juoksemaan tähän asti sen elämäni pisimmän lenkin. Mä kävin tuolla keskuspuistossa kiertelemässä ja sitten mä juoksin Tähtitorninmäelle Helsinkiin puoleksi, niin kuin keskiyöksi katsomaan ilotulituksia. Ja sitten mä mutkittelin sieltä takaisin kotiin ja juoksin 25 kilometriä silloin yöllä. Ja se oli kyllä jonkunlainen sellainen katharsis tai havahtuminen silleen niin kuin omaan elämään ja elämäntilanteeseen ja sosiaalisuuteen ja moneen muuhun asiaan se, että uuden vuoden yö, joka on silleen perinteisesti silleen ystävät ja perhe ja bailaaminen ja sosiaalinen bla bla bla, niin sitten mä olin yksin siellä keskuspuiston metsässä ja voin tosi hyvin ja se oli niin kuin se tuntui hyvältä valinnalta ja se oli vain jonkunlainen semmoinen niin kuin kuvitus tai illustraatio sille elämäntilanteelle, missä mä oon. Ja tuntui tosi hyvältä. Niin tämä tapahtui silloin. Ja mitä sen jälkeen on tapahtunut, niin juoksu on kyllä aika näytellyt nyt tämän vuoden 2021 hengessä aika merkittävää roolia. Mä pari päivää sen uuden vuoden jälkeen. Voitais muutama askel taaksepäin. Mä oon syksyllä silloin, kun mä lopetin tupakanpolton ja pidin tämmöisen elämän taparemontin, niin mä oon niin siinä yhteydessä kertonut siitä, että mä oon ollut pillepolttaja viime vuosina. Mä oon ollut 30-vuotiaaksi asti elämässäni täysin selvinpäin. Mä en ole edelleenkään koskaan maistanut alkoholia, mutta sit 30-vuotiaana suunnilleen mä poltin elämäni ensimmäisen kerran pilveä ja pidin siitä kovasti. Ja sitten mä oon ollut satunnainen pilvenpolttaja. Ja sitten 3 vuotta sitten mä kävin läpi avioeron ja muutin omilleni. Ja olen viettänyt ison osa arjestani yksin. Ja sitten mä oon ollut enemmän tai vähemmän satunnaisen tasainen pilvenpolttaja. Ja pitänyt pikku breikkejä silloin tällöin. Ja sitten mä pidin syksyllä sen 2 kuukauden breikin. Ja huomasin siitä mukavia seurauksia. Minkä nyt haluaisin eniten kiinnittää huomiota? Se, mikä oli ehkä kiinnostavinta siinä pilvenpolton tauottamisessa tai pilvenpolttobreikin pitämisessä oli se, että silloin aikoinaan, kun mä oon alkanut polttaa pilveä vuosia sitten, niin musta tuntuu, että se antoi mulle jotain sellaisia asioita, joita mä olin vähän niin kuin tietämättäni kaivannut tai joista mä nautin suuresti, semmoista jonkinlaista semmoista niin kuin minän tai sellaisen minuna olemisen vahvistumista. Mä kuvasin sitä silloin vuosia sitten, kun mä tutustuin kannabikseen, niin mä kuvasin sitä mun ystävälle siitä, että musta tuntuu, että mä menin takaisin tai lähemmäksi sitä, joka mä olin ollut niin kuin myöhäisteininä tai silloin joskus nuorempana ennen kuin maailma ja sen vaatimukset ja koulut ja parisuhteet ja aikuisuus ja vanhemmuus ja ammattilaisuus ja työntekijyys ja kaikki tollaset, niin ennen kuin ne oli alkanut muokkaamaan musta jotakin, mitä mun pitää olla, niin mä olin kokenut olevani tietynlainen tai musta oli ollut tiettyjä piirteitä, joista mä olin ollut ylpeä tai joista mä olin pitänyt itsessäni, niin musta tuntui silloin, kun mä olin polttaa pilveä, että se pilvi niin kuin rohkas ja antoi mulle lupaa ja tilaa olla enemmän sellainen. Ja mä löysin semmoista niin kuin
tietynlaista leikkisyyttä takaisin ja semmoista riemullisuutta ja ehkä vähän semmoista niinku, en mä halua sanoa vastuuttomuutta, mutta kuitenkin semmoista niinku hyvän tuulista hälläväliä asennetta. Ja sitten ehkä vielä niinku tärkeämpänä psykologisella tai semmoisella henkisellä puolella, niin rohkeutta kyseenalaistaa asioita ja rohkeutta mennä omissa ajatuksissa pidemmälle ja kysyä, että mitä ne ajatukset ja kelat todella tarkoittaa. Ja musta tuntui, että kannabiksella oli tosi paljon merkitystä siihen, että miten mä käsittelin omaa jumalasuhdettani ja uskonnosta lähtemistä ja uskonnollista kasvatusta ja mun todellista niin kuin omaa henkilökohtaista suhdetta taivaaseen ja helvettiin ja syntiin ja yleisesti ihmisenä olemiseen ja maailmankuvaan ja haaveisiin ja unelmiin ja tosi moniin sellaisiin asioihin. Ja mä halusin ottaa sen tosi vakavasti silloin niin, että mä halusin ymmärtää, mitä se kannabis tekee mulle ja miksi se tekee mulle niitä asioita, mistä mä pidän ja niin edelleen. Ja mä muun muassa, mä kävin terapiassa, niin mä pyysin terapeutilta luvan, että saanko mä tulla joskus terapiaistuntoon niin kuin nautittuani kannabista, tai saanko mä polttaa, tai sopiiko terapeutille, että mä poltan pilveä ennen kuin mä tuun terapiaan, että me voidaan keskustella ja tarkkailla sitä, että miten mä käyttäydyn eri lailla ja miten mun ajatus toimii ja minkälaisia asioita se tekee mulle. Ja sitten tuossa syksyllä mä vietin paljon aikaa ystävän kanssa, joka niin kuin näki mut ensin ihmisenä, joka poltti pilveä, ja sitten se näki mut ihmisenä, joka ei polttanut pilveä. Ja se teki tosi tarkkaavaisia ja hienoja huomioita mun käytöksestä. Ja mä tein itse osittain samoja huomioita. Ja se, mikä oli kaikista jännittävintä ja mielenkiintoisinta, oli se, että kun mä lopetin sen aktiivisemman pilvenpolton jälkeen, mä yhtäkkiä lopetin sen pilvenpolton, niin mä huomasin, että mulle alkoi palautumaan tai musta alkoi tuntumaan tai näkymään tai voimistumaan sellaisia asioita, joita mä olin alun perin liittänyt siihen pilvenpolttoon. Että yhtäkkiä mä huomasin, että kun mä pyöräilin tuolla kaupungilla, niin mä saatoin rummuttaa mun jalkojani ja mulla oli semmoinen niin kuin tosi hyvän tuulinen ja energinen ja innostunut ja semmoinen niin kuin elämästä innoissaan oleva meininki. Ja sit mä oon puhunut siitä niin kuin ystäville, joilla on ehkä ollut niin kuin enemmänkin kokemusta päihteiden käytöstä, niin mä puhuin semmoista niin kuin S-käyrästä, että musta tuntuu, että aikoinaan tietyt asiat, kun mä oon ensimmäisiä kertoja polttanut pilveä, niin ne tietyt asiat on vahvistunut, mutta sitten mun analyysi on se, että sitten kun se pilvenpolton niin kuin määrät lisääntyi ja niin kuin polttotiheys kasvoi, niin sitten ne saattoikin lähteä niin kuin laskuun. Että sitten syntyi vähän niin kuin S-käyrä, että ensin se synnytti tiettyjä asioita, mutta sitten kun sitä pilvenpolttoa oli enemmän, niin sitten se vaikuttikin negatiivisesti niihin asioihin, if that makes any sense. Ja sitten mä olin sen 2 kuukautta syksyllä polttamatta pilveä ja pidin niin kuin hirveästi monista asioista, mitä sieltä tuli. Ja yhtenä ehkä niin kuin tärkeimpänä mä pidin sellaisesta, että vaikka mä pystyin niin kuin rationaalisella tasolla käymään läpi mun arkea ja elämää ja toimintaa ja erilaisia asioita ja kysymään, että minkälaista haittaa mä aiheutan itselleni sille pilvenpoltolla tai minkälaista haittaa mä aiheutan ympäristölle tai millä tavalla se on niin kuin haitallista, niin vaikka mä en juurikaan löytänyt niin kuin silleen negatiivisia tai varsinkaan vakavia negatiivisia seurauksia siitä, niin silti semmoinen joku niin kuin sisäinen kriitikko tai sisäinen semmoinen ääni kritisoi mua siitä ja soitti vähän niin kuin suuta ja iltaisin nukkumaan mennessä sitten saattoi olla niin kuin vähän semmoista jonkinlaista morkkista ja muuta, niin sitten se yksi parhaista puolista siitä polttamattomuudesta oli, että se sisäinen semmoinen niin kuin kriitikko vaikeni. Ja sitten varsinkin tämä ystävä, joka niin kuin pääsi läheltä seuraamaan mua ja mun käytöstä ja toimintaa, niin sillä oli tosi hienoja huomioita, joista yksi oli se, että hänen näkemyksensä mukaan se sanoi, että mun niin kuin persoonana tai ihmisenä mun värit vahvistu. Vähän niin kuin jos olette tuttuja, tai jos teillä on niin kuin valokuvauksen tai niin kuin tällainen Photoshop ja kuvankäsittelyn termit tuttuja, niin saturaatio kasvoi. Että niin kuin, et pilveä polttava minä oli vähän niin kuin silleen harmaampi tai vähän, no, että et se ei ollut niin värikylläistä, että mä olin vähän niin kuin
laineampi versio itsestäni tietyllä tavalla. Ja sitten toinen huomio, mitä se teki, oli se, että hänen mielestään mä oon aina ollut henkilönä, niin kuin, että musta on ollut semmoisen niin kuin puun tai jykevyyden tai semmoisen niin kuin, no, niin kuin puun vaikutelma. Mutta sitten se sanoi sitä, että silloin kun mä poltin pilveä, niin kuin, että mä tunnuin ihmisen niin kuin huokoisemmalta puulta. Vähän niin kuin joku balsapuu tai joku. Ja sitten kun mä lopetin sen, tai siirryin siihen taukovaiheeseen, niin sitten aivan niin kuin mä olisin sillä tavalla jykevöitynyt, että musta olisi tullut tammi tai semmoinen niin kuin jämäkämpi ja tiiviimpi ja tietyllä tavalla niin vähän niin kuin konkreettisempi. Ja sitten yksi, mitä se sanoi, että hassua, että jos mahdollista, niin musta tuntuu, että sä olet fyysisesti isompi ihminen, kun sä et polta pilveä. No joka tapauksessa siihen liittyy paljon huomioita ja mä haluan tulevina vuosina tai tänä vuonna tai mitä ikinä, niin mä haluan tässä ohjelmassa puhua pilvestä ja kannabiksesta ja siihen liittyvistä asioista vielä huomattavasti enemmänkin, koska siitä on mun mielestä liian vähän puhetta suhteessa siihen, kuinka paljon sitä käytetään. Joka tapauksessa nyt vuoden vaihteessa mä olin käynyt siellä pitkällä lenkillä ja mä olin muutenkin saanut juoksemisesta kiinni ja mä kävin niin kuin oikeastaan vähän niin kuin joka toinen viikko. Jo viime vuoden loppupuolella mä kävin vähän niin kuin jo joka toinen päivä lenkillä ja tämä vuosi niin kuin tuntui lähtevän samalla lailla. Ja sitten mä samaan aikaan, kun mä kuitenkin sen tauon jälkeen mä poltin pilveä, niin mä samalla vähän mietin, että mä kyllä tykkäsin siitä tauosta ja mulla oli siinä tauossa myös se ajatus siitä, että mä pitäisin tauon, jonka jälkeen mä opettelisin vähän niin kuin uuden tavan polttaa pilveä, että se olisi huomattavasti harvinaisempaa ja mulla olisi niin kuin jotenkin erilainen suhde siihen. Mut sit, totta kai siihen vaikutti se, että oli joululomat ja mä olin paljon yksinä, niin ei ollut niin velvollisuuksia eikä menoja eikä tekemisiä eikä muuta sellaista, että se oli niin mahdollista. Niin mä aika pian sitten kuitenkin mä huomasin, että mä niin siirryin aika samanlaiseen pilvenpolttorytmiin ja se oli niin aika samanlaista kuin ennen sitä taukoa. Ja sitten mä en muista, mistä se idea tuli, mutta mulla alkoi niin kuin ensin kuplimaan ajatus siitä, että mitä jos mä pitäisin uuden tauon nyt vuodenvaihteen jälkeen, että mä pitäisin vähän pidemmän. Ja sitten mä keksin, että hetkinen, että tämähän toimii myös motivaatioon tähän juoksuhommaan. Ja mä keksin sellaisen säännön, että mä saan polttaa pilveä seuraavan kerran sitten, kun mä oon juossut 1000 kilsaa tälle vuodelle. Ja musta tuntuu, että se on paras lifehack, mitä mä oon ikinä keksinyt. Nyt ollaan 18. päivä tammikuuta. 18. päivä tammikuuta, niin nyt mä olen juossut tähän päivään, siis tää aamu, niin mä oon juossut 138 kilometriä tälle vuodelle. Ja se on tuntunut ihan superihanalta. Mä nautin siitä juoksemisesta ihan tosi paljon. Nyt mulle tulee lauantai, sunnuntai, maanantai. Ja vielä huomenna tiistai. Mulle tulee 4 juoksupäivää putkeen ja mä kävin vielä viime torstaina juoksemassa. Eli mulle tulee 5 juoksupäivää 6 päivän sisään, joka on aika paljon ja saattaa olla jopa liikaa. Ja mä tiedän, että mun ei pidä juosta näin tiheästi, mutta tässä oli nyt selleen, että oli ystävä, joka oli lähdössä pois Suomesta. Ja mä olin sovittu sen kanssa, että me käydään juoksemassa. Mä olin sovittu toisen ystävän kanssa, että me käydään juoksemassa. Ja mulla oli saunavuoro eilen, niin mä halusin käydä juoksemassa bla bla bla. Niin sit mä ajattelin, että okei, että mä nyt juoksen 4 päivänä putkeen tutkijakseni, että miten mun keho reagoi ja miten mä jaksan ja niin edelleen. Ja sitten mä ilmoittauduin alustavasti toukokuulle Rukalle sellaisen natskarhukierrosjuoksuun 55 kilometriä. Siellä on lyhyempiä ja pidempiä juoksuja, mutta mä ajattelin, että se 55 kilometriä polkujuoksua on nyt mulle se semmoinen niin kuin tarpeeksi kunnianhimoinen, mutta silti mahdollinen tavoite. Ja mä en tiedä, kuinka ja monisanaisesti ja millä tavalla mä osaan kuvailla, mutta mä oon nauttinut siitä juoksemisesta ihan suunnattomasti. Mun kunto on kasvanut sen juoksun kanssa kohdisten. Niin kuin eilen illalla esimerkiksi sunnuntaina ennen saunaa, niin mun ystäviä oli kaivarissa laskevassa pulkilla. Sitten mä vaan keksin, että joo, mä lähden moikkaamaan niitä ja mä juoksin kaivopuistoon ja sitten mä laskin niiden kanssa vähän aikaa mäkeä ja sitten mä juoksin mutkan kautta takaisin kotiin ja sitten mä piirsin sen reitin kartalla ja sitten tuli melkein 14 kilometriä. Ja mä kävin viime viikolla kaverin kanssa juoksemassa ja sitten tuli 18 kilometriä. Ja
Mulla on nyt niin kuin jouluaattona mä kävin juokseen 22 kilometriä ja uuden vuoden aattona 25 kilometriä ja niin edelleen. Ja joka lenkki on eri suuntaan ja siinä on niin kuin erilainen meininki. Ja musta tuntuu, että mä oon löytänyt jonkun semmoisen jutun, jossa se juokseminen on mulle lähempänä skeittausta kuin urheilua tai lähempänä jotain niin kuin musiikin soittamista kuin urheilua, että se ei ole niin kuin, se ei tunnu suoritukselta, se ei tunnu vaatimukselta, se ei tunnu siltä, että sitä pitää tehdä. Mä en tee, jos ei mua kiinnosta. Mä jätän, niin kuin, että vaikka mä olisin illalla päättänyt, että mä lähden aamulla juoksemaan, mutta mulla ei ole aamulla semmoinen fiilis, niin sitten mä vaan skippaan sen. Mä en ole velkaa kellekään. Ja tää on kyllä ihanaa. Ja sitten nyt mua naurattaa koko ajan se, että kun se 1000 kilometriä, minkä mä laitan itselleni rajaksi, niin se on aika paljon. Että se ei niin kuin tapahdu silleen hetkessä. Niin sit ihan sama kuinka varsinkin nyt alussa, nyt mä oon ollut niin kuin mitä liet taas niin kuin joku pari viikkoa polttamatta sitä pilveä, niin sitten nyt alussa varsinkin ne niin kuin aivot tykkää siitä ajatuksesta, että mitä enemmän mä juoksen, niin sitä lähempänä se on, että mä niin kuin voin polttaa uudelleen pilveä, mutta sitten mä samaan aikaan tiedän, että 1000 kilsaa on niin iso määrä, että ei sitä voi ajatella tuolla tavalla, että se niin kuin tulee sitten, kun se on tullakseen, mutta sitten niin kuin mua naurattaa tai huvittaa se, että miten mä oon löytänyt tavan huijata aivoja, niin mä vastaan nopeasti tuohon yhteen viestiin, yhden merkin verran, niin mä saan mielen rauhan. Noin, ja mä en tiedä, mitä tästä on niinku irrotettavissa ihmisille, tai niinku, onko tässä jotain universaalia, mut mä en tiedä, mulle tää nyt tuntuu toimineen tosi hyvin, nyt mun pitää olla tarkkana, että mä oon liian innoissaan siitä, että mä juoksen jalkoja paskaksi, tai mä en niinku rasita itseäni liikaa, että nyt varsinkin kun mä juoksen nämä 4 päivää putkeen, niin mun pitää. Mä kävin aamulla lenkillä, niin sitten mä päätin, että okei, että mulla ei ole mihinkään kiire, että nyt mä harjoittelen hitaasti juoksemista. Ja sitten mä niinku, sen mä selkeästi huomaan, että siinä mulla on kaikista eniten harjoiteltavaa, että mä opettelen juoksemaan myös tosi hitaita lenkkejä. Ja en mä tiedä, mulla on siis jotenkin ihan valtava määrä energiaa. Mä saatan tällä hetkellä, mä en tiedä, mä vähän katsoin peilistä, että mulla saattaa olla vähän niin kuin silmäpusseja ja niin edelleen, että mä saatan vaikuttaa vähän väsyneeltä, mutta mulla ei ole yhtään väsynyt olo muuta kuin ehkä niin kuin vähän fyysisesti, johtuen siitä, että mä nyt oon juossut 3 päivää jotain melkein 40 kilsaa. Mutta joka tapauksessa musta tuntuu, että mulla on tosi energinen olo, mun keho voi tosi hyvin. Mulla on semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, mä jotenkin olen tällä hetkellä niin kuin levollisuuden ja semmoisen niin kuin kehon kunnon ja kehonvoinnin kanssa tosi hyvässä paikassa. Ja sitten pilvenpoltosta vielä, mä olin joskus aikaisemmin päättänyt, että mä puhun pilvestä tässä ohjelmassa vasta sitten, kun mä oon valmis polttamaan sitä tässä ohjelmassa. Mutta sitten se luontavasti jotenkin syksyllä tulikin puheeksi semmoisena jaksona, kun mä olin tauolla, niin kuin mä olen nytkin, niin sitten ehkä joskus loppukeväästä tai kesällä, milloin ikinä mä saan sen tonnin täyteen juoksua, niin sitten mä teen varmaan semmoisen jakson, jossa mä puhun niin kuin laajemmin siitä niin kuin kannabiksesta ja kannabiskulttuurista ja kieltolaista ja siitä, että kannabis laitetaan huumeiden kulhoon ja yleisesti huumeista ja huumeiden vastaisesta sodasta ja kaikesta siitä. Ja sitten mä varmaan teen sellaisen jakson, jossa mä myös niin kuin poltan pilveä ja haluan myös niin kuin yrittää avata sitä, että minkälainen se vaikutus on. Koska ihmiset suunnilleen alkoholista ymmärtää, miten alkoholi vaikuttaa ihmisiin. Totta kai sekin vaikuttaa ihmisiin eri tavalla. Pilvi ehkä vielä enemmän vaikuttaa niin kuin eri ihmisiin eri tavalla, mutta silti toi niin kuin päihdekeskustelu ja huumekeskustelu on ollut niin outoa ja niin stigmatisoitua ja niin kuin silleen vaikeaa, että siihen mun mielestä pitää saada uudenlaisia ääniä ja sitten pitää löytää uudenlaisia keskustelutapoja ja muuta. Ja sitten pitää onnistua poistamaan sitä stigmaa ja semmoista myyttisyyttä ja muuta. Ja mä oon hyvässä tilanteessa elämässäni niin kuin sen kanssa, että mua ei hävetä se ja mulla ei ole mitään salattavaa sen suhteen ja niin edelleen. Mä oon valmis puhumaan sitä avoimesti. Ja sit mä tuun niin etuoikeutusta asemasta elämässä yleensä, niin sitten ehkä mä tietyllä tavalla koen vähän niin kuin velvollisuudeksi puhua siitä. Plus lisäksi mä en suostu
salailemaan tai piilottelemaan asioita, joita mä en niin kuin häpeile tai joissa mä en koe mitään salattavaa. Että meillä on niin kaksinaismoraalistinen suhtautuminen noihin päihteisiin, että alkoholia voidaan niin kuin fiilistellä rajattomasti ja alkoholin kanssa kaikki on ok. Ja tuolla niin kuin yritysjohtajia pikkujoulukautena sellaisessa kunnossa, jota kutsutaan sille myrkytykseksi, sille neuromyrkytykseksi, että ihmiset konttaa tuolla kadulla ja mölisee ja käyttäytyy kusipäisesti. Ja se on jotenkin ihan ok, koska se on vain alkoholia. Niin sit tästä näkökulmasta mulla on sitten semmoinen olo, että siihen, niin kuin, siihen kaksinaismoraalistiseen keskusteluun pitää jotenkin saada uusia sävyjä. Mutta joo, tämä niin kuin tälleen alkuasiana, tämä on niin kuin sellainen asia, josta mä oon tällä hetkellä tosi fiiliksissä, että mä juoksen paljon ja mä juoksen paljon siksi, että mä keksin siihen tämmöisen niin kuin huvittavan ja hauskan kannustimen. Ja kyllä mä taas nyt huomaan niitä samoja asioita, mitä musta tapahtuu liittyen siihen niin kuin pilvenpolton lopettamiseen, että on semmoista niin kuin semmoista leikkisää energiaa ja semmoista niinku hyvän tuulisuutta, semmoista niinku tsaika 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 meininkiä. Sitten mä rupean käymään näitä kysymyksiä läpi ja voi olla, että mä palailen näihin asioihin, kun täällä kysymyksissä oli jotain vähän semmoisia, jotka niinku peilautuu juttuihin. Mennään ihan alkuun. Täältä. Tässä on kysymys, kuinka voit, niin onko siihen vielä jotain? Kiitos kysymästä, voin tosi hyvin. Mulla on tosi hyvä elämäntilanne. Mulla on ollut töitä, mä oon tykännyt tehdä näitä jaksoja. Tässä uuden vuoden alkupäivinä mun koti meni tosi paljon eteenpäin. Mä sain uuden lampun, joka ei näy tässä, mutta se näkyy noissa Iisak ja Lauri-jaksoissa laajassa kuvassa. Uuden olohuoneen lampun, jossa on tosi kaunis valo ja se toimii näissä studiohaastatteluissa paljon paremmin. Mä tykkään siitä tosi paljon. Sitten mä sain tämän ryijyn seinälle. Mä sain vuorivalokuvan makuuhuoneeseen, tuli uusia asioita. Mun koko koti jotenkin silleen, niin kuin löysi niin kuin vielä viimeisiä kierroksia paikkaansa, tai ei viimeisiä, mä haluan, että ei tämä koskaan valmis, että tämä niin elää ja kasvaa koko ajan. Ja sitten toivottavasti mä piakkoin ehkä saa vaihdettua vielä tuon vieras sohvan, se on mun makuun vähän liian niin kuin jäykki, se vähän liian kova, että mä haluan, että nuo niin kuin vieraillakin on silleen vähän rennompi niin kuin olo tässä ohjelmassa, ja tietenkin sitten niin kuin olohuoneena myös, että tämähän ei ole vaan studio, vaan tämä on mun koti. Niin sitten jos mä vaikka mun lasten tai ystävien kanssa katson telkkaria, niin mä haluan, että toi toinenkin sohva on vähän löhöttävä. Niin se oli tosi kiva, että tämä koti meni eteenpäin. Sitten, en mä tiedä, mulla on yleisesti ottaen vaan nyt jotenkin silleen, mä oon hyvässä elämäntilanteessa. Ja mä luen kirjoja ja mä oon nähnyt ihmisiä vähän jo. Oon myös kokenut ehkä vähän... Ehkä mä puhun tästä vähän syksylläkin, mutta että niin kuin sitä, että tämä koti on tuntunut vähän tyhjältä välillä ja niin kuin on ollut vähän semmoista niin kuin yksinäisyysasiaa. Sitten hassusti samaan aikaan uuden vuoden yönä, kun kaikki muut lainausmerkeissä, kaikki muut ovat jossakin juhlimassa sosiaalisesti vuoden vaihetta niin kuin jossain juhlatilanteessa ja muuta ja mä oon yksin jossain metsässä juoksemassa, niin se taas ei tuntunut yhtään yksinäiseltä. Mutta sitten nyt vähän välillä iltaisin tämä koti on tuntunut vähän yksinäiseltä tai on ehkä vähän niin kuin silleen kaivannut jotain ihmistä tai niin kuin olisi ollut kiva, kun olisi jotain seuraa ja niin edelleen. Mutta joo, yleisesti ottaen mä voin tosi hyvin. Mä en tiedä, onko mä koskaan voinut fyysisesti näin hyvin tietyllä tavalla tai onko mulla ollut näin niin kuin silleen toiveliäs keho. Mä pidän mun kodista tosi paljon. Mä rakastan tätä lumen määrää ja sitä, miltä maailma näyttää. Tänä aamuna, kun mä lähdin vähän ennen 9 juoksemaan, mä kävin pitkästä aikaa juoksen toi Arabian ranta ja kumpula lenkin, niin aurinko nousi pikkuhiljaa ja edelleen oli ihan superkaunista. Ja tosi mielissään kyllä. Sitten, onks mulla tuohon kuinka voit kysymykseen vielä jotain? Ei ehkä. Jos voisit palata menneisyyteen, niin mihin menisit ja miksi? Liittyyköhän tämä mun omaan menneisyyteen vai siis niin kuin
maailmanmenneisyyteen yleisesti. Jos omaan menneisyyteen, niin sitten mä menisin jonnekin tyyliin 16-15-vuotiaaksi ja niin kuin asettaisin itseäni vahvemman ja silleen lainausmerkeissä aggressiivisemman. Ei se tarvitse olla aggressiivista, mutta niin kuin silleen vahvemman ja tymäkämmän niin kuin semmoisen vastustuksen minulle opetettuihin asioihin, niin kuin siis niin kuin vanhempien arvoihin ja uskonnollisen yhteisön maailmankäsitykseen ja niin kuin jotenkin mieskuvaan ja sellaisiin asioihin. Ei sillä. Kyllähän siitä on niin kuin seurannut kivaa ja seikkailullista elämää, että on saanut rikkoa niitä asioita niin kuin vanhemmalla iällä ja myöhemmin. Mutta ehkä mä olisin vaan toivonut, että mä olisin jo silloin joskus teini-iässä selvemmin nähnyt sen, että mitä mä en halua. Tai niin kuin rohkeutta sanoa, mitä mä en halua ja minkälaiset asiat ei niin kuin tunnu omilta, vaikka niitä mulle opetetaan. Miten mainstream porno vaikuttaa negatiivisesti live-elämän seksiin? Mä itse olen henkilökohtaisesti vähän sille onnekkaassa asemassa, että mua ei oikein porno hirveästi innostanut koskaan. Mä katson varmaan vuodessa alle 10 kertaa pornoa. Joo, reilusti. Ja porno ei silleen kiinnosta mua. Mä ehkä, jos mä kulutan pornoa, niin sitten mua kiinnostaa ehkä enemmän niin kuin silleen pornograafiset valokuvat ja semmoinen tietty niin kuin semmoinen alt, semmoinen vähän niin kuin silleen taiteellisempi porno kuin se niin kuin semmoinen niin kuin Pornhub-porno. Ja niin, sen vaikutus live-elämän seksiin, en mä tiedä, siis toivotan, että sen suurin vaikutus olisi se, että se inspiroisi ihmisiä niin kuin vaan jotenkin silleen laajentamaan omaa käsitystään siitä, että mitä seksi on ja mitä seksi voi olla, mutta sitten pahimmillaan, ettei se vaan vaikuttaisi ihmisten käsitykseen siitä, että mitä seksin pitää olla tai mitä kuuluu olla, tai varsinkaan jos puhutaan jostain nuorista pojista, joille ei välttämättä ole silleen niin kuin keskusteluyhteyttä tällaisista asioista, ja sitten ne katsoo pornoa, ja niille voi syntyä niin kuin vääränlainen käsitys, tai niin kuin siis silleen vinksahtanut käsitys siitä, mitä porno on. Eihän se välttämättä ole vääränlainen, mutta et kuitenkin vinksahtanut käsitys, että niin kuin, että aivot ei ole vielä tarpeeksi kypsiä ymmärtämään, että tämä on tehty niin kuin viihdettä tai internettiä tai tällaista niin kuin kierroksilla käyvää todellisuutta varten, että tämä on niin kuin tällainen meininki ja että se ei ole niin kuin jotenkin, että se ei ole sama asia kuin erotiikka tai ihmisten välinen erotiikka. Siinä voi olla samoja elementtejä, mutta se, että se porno on tehty sitä pornoa varten, ei sen takia, niin kuin suurimmassa osassa tai 99,9% tai mitä ikinä se porno ei ole. Se, mitä me nähdään pornossa, niin se ei tapahdu siksi, että kaksi ihmistä haluaa olla lähellä toisiaan, vaan se tapahtuu siksi, että me tehdään nyt pornoa. Niin sitten, jos ihmisellä ei ole niin turvallista tai hyvää ympäristöä tarkkailla sitä asiaa, niin sille voi helposti syntyä niin vääristyneitä käsityksiä siitä, että mitä se porno kertoo erotiikasta ja mitä se kertoo seksistä ja niin edelleen. Ja niin, se on ehkä se pahin vaikutus, mutta sitten varsinkin tuollaisen niin kuin eroottisen kuvaston ja tuollaisen niin kuin paras vaikutus voi olla sitten se, että se voi niin kuin jotenkin silleen inspiroivasti ja ravistelevasti ja niin kuin jotenkin todellisuutta laajentavasti vaikuttaa siihen, että ihminen voi havahtua ja niin kuin muistuttaa itselleen sitä, että seksin ja erotiikan ei tarvitse olla vain jotakin tiettyä asiaa ja on lupa olla leikkisää ja on lupa tutkia ja on lupa niin kuin mennä suuntiin ja toimia tavoilla, joista ei tiedä tai ei ole varma tai niin edelleen. Ja niin kuin, et, niin, en mä tiedä, kuinka hyvin porno onnistuu siinä, mutta kun seksin kuitenkin varmaan ei sen kuulu olla yhtään mitään, mutta että helposti niin kuin ehkä parhaimmillaan seksi on kuitenkin varmaan jossain määrin hauskaa tai silleen, että siinä on jonkinlainen leikkisyys läsnä ja niin edelleen. Niin, mikä tämä kysymys oli? Miten mainstream porno vaikuttaa negatiivisesti live-elämän seksiin? Niin, no varmaan se vaikuttaa negatiivisesti niihin niin kuin odotusten ja sellaisten harhakuvitelmien kautta, että olen nähnyt pornossa, että näin toimitaan, niin sitten luulen, että tämä on niin kuin se, mitä seksiltä halutaan ja sitten toimitaan jotenkin. Niin kuin, ja ei tämä varmaan liittyy pelkästään poikiin, kyllä tämä on niin kuin ihan yhteyden liittyy tyttöihin kanssa.
että jos ei ole semmoista niin kuin vakaata jalustaa, josta niin kuin kyseenalaistaa tai tarkkailee sitä, tai ei ole hyviä keskusteluyhteyksiä ympäristöön tai jotain muuta, niin sitten voi syntyä semmoisia harhaisia käsityksiä siitä, että ai tätäkö erotiikka on, tai tätäkö miehet haluavat varsinkin, tai tätä naiset haluavat ja niin edelleen. Niin valheellisten ja virheellisten odotusten synnyttäjänä varmaan niin kuin pornon suurin negatiivinen vaikutus live-elämään seksiin voi olla. Joo. Näin mä ehkä ajattelisin. Mitä mieltä olet puoluejärjestelmästä? Miten olet valinnut puolueesi? No, en voi tietenkään olettaa, että kaikki katsois näitä ohjelmia tai kaikki olisi aina katsonut näitä ohjelmia. Tai niin kuin, mun pitää muistaa ja ymmärtää, että tulee uusia katsoja myös, mutta että ehkä se on yksi, sanotaan top 3. Koko Kaarlen keskusteluohjelman tärkeimmistä tavoitteista on onnistua osoittamaan ja esittämään kulmia, näkökulmia ja näkemyksiä siihen, miksi puoluepolitiikka ja puoluejärjestelmä on niin perseestä kuin se mun mielestä on. Ja se vastaus kysymykseen, mitä mieltä olen puoluejärjestelmästä, niin vihaan sitä ja mun mielestä se on maailman tyhmin ajatus, että demokratia, jonka tehtävä olisi ratkaista ja löytää parhaita toimintamalleja maailmaan, niin perustuu kilpailuun ja varsinkin joukkueiden väliseen kilpailuun, jossa ne joukkueet yrittää luoda jonkun yhtenäisen ajatuksen, joka A on erilainen kuin muilla ja josta kaikki voimme olla samaa mieltä tämän joukkueen sisällä. Se on jotenkin täysin käsittämätön ajatus, että miksi ihminen, joka on autoista tiettyä mieltä, olisi oman viiteryhmänsä kanssa, kaikkien kanssa samaa mieltä jotenkin siitä, että miten työelämä järjestetään. Ja se on mulle niin kuin täysin käsittämätöntä, että miten vähän sitä kritisoidaan vieläkään. Ja tämä on niin kuin varmaan yksi isoimpia niin kuin ehkä itselleni määrittämiä tehtäviä tai haaveita tai unelmia tai motivaattoreita tai silleen niin kuin ajoavia voimia mun elämässä on se, että mä yritän tehdä kaikkeni sen eteen, että mä voisin omalta osaltani luoda kyseenalaistavaa kulttuuria puoluepolitiikan ympärille ja lyödä kiiloja sen niin kuin rakenteisiin. Tästä oli hyvä esimerkki nyt viime viikolla varmaan. Hesari kirjoitti kokoomuksen sisällä niin kuin riitelevistä jostain, tai niin kuin silleen, että kokoomus miettii jotain strategiaansa tuleville, niin kuin tuleviin vaaleihin, niin sitten siinä oli... Mä en edes muista niitä kaikkia, mutta et siinä oli vaan silleen, että kokoomus on niin kuin huomannut, että heidän täytyy niin kuin kannatuksensa varmistamiseksi, niin heidän täytyy nyt vähän niin kuin nojata silleen konservatiivisiin arvoihin, ja heidän täytyy puhua autoilijoiden, niin kuin autoilijoiden tilanteen puolesta ja palvelua. Niin kuin siis siellä oli sellaisia asioita, joista niin kuka tahansa aikuinen voi helposti sanoa, että tämä ei ole kestävää, tämä ei ole asia, jonka puolesta meidän kannattaisi taistella enää 2021, että maailma on menossa tiettyihin suuntiin, joita, niin kuin, jotka tulee vaikuttamaan meidän arkeen, niin silti nämä samaiset aikuiset ihmiset, jotka tietää ja ymmärtää, minkälaisia niin kuin muutospaineita ja muutosvaatimuksia maailmaan kohdistuu, niin ne päättää valita strategiaksi jotkut konservatiiviset ajatukset vain siksi, että sillä pärjää vaaleissa. Ja tämähän ei ole pelkästään niin kuin, tämähän ei ole perseilyä, johon vain joku kokoomus pystyy. Siis ihan yhtä hyvä esimerkki on vaikka vihreiden ydinvoimavastaisuus menneenä vuosina. Mä en sano sitä, etteikö ydinvoimaa olisi ollut syitäkin vastustaa, mutta että se, että vihreät päätti jossain vaiheessa, että yhteiskunnassa on paljon ihmisiä, jotka pelkäävät ydinvoimaa, niin se on meidän poliittinen, niin kuin meidän poliittinen tuotelupaus on se, että me vastustetaan ydinvoimaa riippumatta siitä, onko se relevanttia tai ei. Tai jos me puhutaan päästöttömistä energiamuodoista, niin meidän tuulivoimalat tai meidän aurinkovoimalat ei välttämättä vielä pysty tuottamaan niitä energiamääriä, mitä me tarvitaan. Ja mä en sano, mulla ei ole tarpeeksi tietämystä, mä en sano, että mä en ole niin kuin ydinvoiman kannattaja per se. Mun pointti on vaan se, että me ei voida poliittisista syistä vastustaa jotain asiaa siksi, että se on kannattava poliittinen muuvi vastustaa jotain, tai että se tekee vihreiden puolueen brändistä ymmärrettävämmän kuin me johdonmukaisesti vastustetaan ydinvoimaa.
Niin sen takia, tai tähän mä kiinnitän huomiota siksi, että se ei ole pelkästään perseilyä, johon vaan kokoomus pystyy, vaan tämä on yleisesti puoluepolitiikkaan liittyvää perseilyä. Ja siis, kun mä tarkkailen tuota poliittista maailmaa, niin sitten musta tuntuu, että se on vähän niin kuin silleen, että ne aikuiset ihmiset joutuu vähän niin kuin silleen feikkaamaan, tai niin kuin älyllinen epärehellisyys on tietyllä tavalla se, mitä tulee mieleen. Että joudutaan toimimaan ihan tosi tyhmillä tavoilla ja sen jälkeen vaan toteamaan, no tätä tämä on, tätä nämä muutkin puolueet tekee, tälleen tämä puoluejärjestelmä toimii ja tämä nyt on paras, mitä me ollaan keksitty. Ja Winston Churchillkin sanoi, että ei demokratia, niin kuin tällainen demokratia on paras systeemi, tämä on paras, mitä on keksitty ja niin edelleen. Fuck you. Ja niin kuin tässä mä olen tosi pettynyt ihmiseläimeen ja tässä mä toivon, että niin kuin minua nuoremmat sukupolvet tulee niin kuin vakavasti haastamaan tätä. Ja nyt mä oon nähnyt jotain nuoria poliitikkoja, jotka on lähdössä kunnallisvaaleihin, esimerkiksi vasemmistolaisia nuoria poliitikkoja, joiden koko poliittinen niin kuin folklore näyttää liittyvän vaan johonkin perussuomalaisten perseestä olemisen alleviivaamiseen, että, niin kuin, että se koko poliittinen viestintä, mitä ne on aloittanut sosiaalisessa mediassa, on ollut sitä, että ne kertoo, kuinka perseestä muut puolueet on. Ja mun mielestä kuka tahansa, joka hakee politiikkaan, niin mun mielestä jokaisen politiikkaan hakevan ihmisen niin kuin ensimmäinen asia, mitä muut huomaa hänestä, on se, että sillä on uusia ajatuksia tai sillä on uusia keloja siitä, miten yhteiskunnan pitää toimia. Ja meillä on paljon politiikassa ihmisiä, että ne pyrkii paljon ihmisiä, jotka on vaan hyviä puhumaan muiden ihmisten virheistä ja tekee politiikkaa sitä kautta. Ja mä en pysty siihen. Niin, I just can't. Ja sitten, mitä mieltä olet puoluejärjestelmästä ja sitten miten olet valinnut puolueesi? Ensinnäkään mulla ei oikein ole mun puoluetta, mutta jos mulla on, niin se on vassarit ja vihreät tai vassarit tai vihreät. Ja miten mä oon valinnut sen, niin ne vaan on vähiten perseestä tai niiden maailmankuvassa on eniten yhtäläisyyksiä mulla niin kuin kanssa. Se ei silti tarkoita sitä, etteikö me vihaisi sitä tapaa, miten ne toimii. Tai etten kun mä kokisin niiden toimintaa usein lapsellisena tai etten kun mä kokisin niiden toimintaa usein naurettavana, mutta että se on silti parasta, mitä mä puoluepolitiikan kentältä löydän, jos mä niin kuin vertaan niitä omiin arvoihini. Ja kyllä mä oon tosi pettynyt esimerkiksi vihreisiin, että mä oisin ajatellut, että vihreät olisi ollut se puolue, joka niin kuin ei suostu siihen puoluepolitiikan niin kuin narratiiviin, mutta mitä vielä niin kuin välillä, kun tuntuu, että vihreät on niin kuin silleen spedempiä kuin monet muut puolueet. Mutta joo, niin en mä tiedä kuinka paljon mä olen valinnut oman puolueeni, mutta että vihreät ja vasemmistoliitto on ne puolueet, joiden maailmankuvan kanssa mulla on eniten yhteistä, ja silti mä en dikkaa niistä juurikaan, koska ne on puolueita ja toimii niin kuin puolueet. Ja ne vois olla myös puolueita, jotka toimis kuin ei, niin kuin että ne vois siitä huolimatta, että ne on puolueita, ne voisi toimia ei-puolueen tavalla. Ne voisi olla suostumatta siihen puolueen väliseen niin kuin kilpalaulantaan ja siihen toisten puolueiden dissaamiseen ja niin edelleen. Et ne voisi pelata sitä eri tavalla ja ne voisi kritisoida sitä järjestelmää ja niin edelleen, mutta mä en ole nähnyt sitä vielä. Sitten, mitkä ovat mielestäsi top 3 yhteiskunnalliset ongelmat Suomessa? Kappas, kun kysyit ykkösenä, mä sanoisin, että puoluepolitiikka ja nykyinen demokratia. Nykyinen demokratia on kuitenkin se rakenne, joka toimii meidän ilmastonmuutoksen vastaisen taistelun välisenä esteenä, ja se toimii meidän työelämän kohdistuvien muutospaineiden esteenä ja niin edelleen. Että puoluepolitiikka on tällä hetkellä se, joka estää ja hidastaa maailmaa muuttumasta, koska puoluepolitiikassa toimivien puolueiden etu on tukea niitä ajatuksia, mitä kansan syvät rivit jollakin tavalla ajattelevat. Tai siis, kun puoluepolitiikka ei uskalla puhua mitään eturyhmää vastaan, koska se on potentiaalinen menetetty ääni. En mä tiedä, mä en jaksa mennä tähän liian syvälle, mutta kyllä mä luulen, että ehkä näiden perusteella te suunnilleen ymmärrätte. Mä oon puhunut puoluepolitiikasta aikaisemminkin ja mä tuun puhumaan siitä vielä lisää. Mutta joo, top 3 yhteiskunnalliset ongelmat. Puoluepolitiikka mä sanoisin, että on ykkönen. Kakkosen mä ehkä sanoisin sen, että media, vaikka media on aina ollut myös business, mutta nyt viime vuosina media on mennyt paljon enemmän siihen, että se on business ja sivutuotteena kolmas vai neljäs valtio. Mahti, niin miten nämä nyt menee, onko se neljäs valtiomahti, fuck it. Joka tapauksessa, niin
medialla on ollut aikaisemmin paljon merkittävämpi rooli yhteiskunnan niin kuin semmoisena vahtikoirana, mutta nyt se, että se pitää, se on niin kuin mennyt kierroksille tai sille ylikierroksille viime vuosina, että nyt sille on vielä tärkeämpää kuin aikaisemmin, koska on median kriisi ja kaikkea, niin sen pitää olla kannattavaa ja sitten vasta yhteiskunnallista. Ja jos joku ei ymmärrä, mitä mä tarkoitan, niin menkää ja lukekaa Helsingin Sanomien nettisivujen otsikoita ja verratkaa niitä 5 vuoden tai 10 vuoden päähän Helsingin Sanomien nettisivujen otsikoihin, niin sinne on niin kuin pesiytynyt sitä keltaisen lehdistön klikkiotsikointia ja sitä niin kuin se kulttuuri on mennyt tosi tosi ikäväksi ja median tehtävä on saada silmäpareja, jotta se voi myydä mainoksia. Eikä niin päin. Ja en mä tiedä, onko se ollut koskaan media ajatellut omaksi tehtäväksi, mutta mä olen niin kuin median fanina ajatellut, varsinkin aikaisemmin, ja mulla on ollut perusteita ajatella niin, että median tehtävä on osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun ja tuottaa näkökulmia ja uutisia niin, että mainostajat haluavat maksaa siitä, että ne tulisivat nähdyksi siinä yhteydessä, niin sitten kun tämä valta-asetelma on vähän niin kuin romahtanut tai niin kuin järjissä, kun tullut Facebookit ja Googlet ja Instagramit ja niin edelleen, ja se niin kuin medioilta mediatilan ostaminen ei olekaan enää niin elimellistä tai niin tärkeää, niin sitten se median koko toimintalogiikka on muuttunut tosi paljon. Minkä mä keksisin kolmanneksi yhteiskunnalliseksi ongelmaksi? Puoluejärjestelmä, median nykytila ja varmaan kyynisyys. Se on mun mielestä ehkä se yhteiskunnallinen ongelma numero 3. Voi olla myös, että se on suurin ongelma, mutta se, että ihmiset eivät usko muutokseen. Niin ihmiset sanoo, että kapitalismi nyt on tällainen, mutta kapitalismi on paras systeemi, mitä me ollaan keksitty. Tai demokratia nyt on tällainen ja demokratia on paras systeemi, mitä me on keksitty. Tai nykymuotoinen demokratia. Niin that is some fucking bullshit. Ja se niin kuin kyyninen maailmankuva, jossa meillä on ihmisiä, tutkijoita ja toimittajia ja muuta, jotka saa niin kuin toimeentulonsa siitä, että ne dissaa nykymaailmaa, mutta ei esitä vaihtoehtoja, niin se on tosi tosi iso ongelma. Sitten täällä on kuolemanpelko aiheena. Kuolemanpelosta eroon pääseminen, mä sanoisin, että on suurin lahja, mitä mä oon onnistunut itselleni elämässäni antamaan. Ja se on liittynyt varmaan alun perin sitten uskonnosta lähtemiseen, koska mä oon pystynyt silloin havainnoimaan sitä, että monet asiat, kuolemaan liittyvät pelot tai huolet tai jännitteet, mitä mulla on ollut, on liittynyt siihen, että mä oon vielä jollain tasolla uskonut siihen, että kuoleman jälkeen olisi mahdollisuus jostain helvetistä tai jostain ikuisesta kiirastulesta, jostain niin kuin jatkuvasta kärsimyksestä. Ja sitten kun mä oon pystynyt tarkkailemaan sitä, että eihän mulla ole mitään todisteita siitä, että näin olisi, että ne on vain jotain niin kuin setien kertomia tarinoita jostain 2000 vuotta vanhasta kirjasta. Että Raamatulla ei ole mitään todistusaineistoa siitä, että olisi oikeasti olemassa joku helvetti tai taivas, että se on vain tarina, joka on kerrottu nuotiolla ja sitten se on kirjoitettu ylös ja sitten siihen on uskottu ja sitten sen ympärille on rakennettu rakennuksia ja niin edelleen. Että mulla ei ole sen enempää syytä uskoa taivaaseen ja helvettiin, kun mulla on syytä uskoa Nangialaan tai mulla on syytä uskoa mihin tahansa, niin se oli niin kuin ensimmäinen pykälä siinä kuolemanpelossa, että ei ole syytä uskoa, että olisi joku helvetti kuoleman jälkeen. Hyvä, mä voin siivota sen pois. Mutta sitten se seuraava oli se, että kun mä kuolen, niin mä en tiedä siitä mitään. Kuollut ihminen ei tiedä olevansa kuollut. Se ei osaa surra sitä kesken jäänyttä elämää tai kesken jääneitä kokemuksia tai kokematta jääneitä kokemuksia ja niin edelleen. Että kuollut ihminen ei kuolemastaan kärsi. Ja sitten toisekseen, jos mä kuolen, niin X ajan päästä ne ihmiset, joiden elämään mun kuolema on vaikuttanut negatiivisesti, niin kyllä ne pärjää. Kyllä ne niin pääsee siitä yli. Että niin ne tulee kokemaan paljon muita upeita ja ihania asioita elämässään. Ja niin kuin ne näkee ja muistaa maailman kauneuden bla bla bla, että mä kuolen, niin se ei loppujen lopuksi ole niin iso juttu, että se voi niin kuin tuntua lähellä oleville ihmisille silloin, mutta että siihen tulee niin muita asioita tilalle ja niin edelleen, että niin kuin elämä jatkaa kulkuaan. Ja sitten taas
Ehkä se viimeinen pala sitten itselle oli käsitellä se niin kuin ympäriltä olevien niin kuin minulle tärkeiden ihmisten kuolemat niin kuin omien lasten, että mitä jos mun omat lapset tai oma lapsi kuolisi ennen kuin mä kuolen, tai mulle rakkaat ihmiset tai mun vanhemmat tai mitä tahansa, niin näiden kuolemien käsittely. Ja sitten vaan jossain vaiheessa tajus sen, että niin, mutta että koko lähtökohtainen ajatus siitä, että mä oon saanut nähdä mun lasten kasvavan ja mun lapset on saanut kokea elämän ihmeen. Mä oon voinut tarjota jollekin lapselle tai jollekin ihmiselle niin kuin kokemuksen elämässä niin kuin mun lapselle tai kuka tahansa mulle rakas ihminen, että jos se kuolee, niin silti paljon isompi asia on se, että se on saanut elää kuin se, että se on kuollut. Ja että se niin kuin suru ja murhe on niin kuin ohimenevä vaihe, ja sitten pääasiallinen fiilis on kuitenkin se, että se on saanut elää, mä oon saanut elää, me ollaan saatu jakaa elämää, mä oon saanut nähdä, kuinka tämä niin kuin mulle rakas ihminen on saanut kokea elämästä upeita asioita, ja niin edelleen. Ja sitten musta tuntuu, että noiden kautta, että, niin kuin, että ensin se helvettiajatus kuolemassa ei ole mitään pelottavaa, että siellä ei ole mitään niin kuin sellaista kärsimystä, mitä mulla on yritetty myydä, tai sitten se, että mä en itse tiedä omasta kuolemasta, joten se ei satuta mua. Ja ihan sama milloin tahansa mä kuolen 90 tai 180-vuotiaana, niin aina mulle jää jotain kesken tai jotain kokematta. Niin se on verrattain yhdentekevää, että kuoleeko mä 32 tai 45 tai 180-vuotiaana, koska joka tapauksessa jotain jää kesken ja joka tapauksessa mä oon saanut kokea ihan sikana kaikkea hienoa. Niin se ei, niin kuin, sille ei ole juuri merkitystä. Ja sitten kolmantena asiana toi niin kuin suhtautuminen muiden ihmisten kuolemaan, että kuolema on yhtä luonnollinen asia kuin elämä ja se on niin kuin vääjäämätön ja itsestäänselvä ja varma ja niin edelleen, niin joo, se on kyllä paras lahja, mitä mä oon itselleni antanut, että mä oon niin kuin ajan kanssa ja pala kerrallaan käsitellyt kuoleman ja siihen liittyvät pelot, päässyt niistä yli ja se on tuonut elämään ihan suunnattoman määrän niin kuin riemua, semmoista niin kuin ilmavuutta ja niin kuin semmoista keveyttä, että siitä kuoleman pelosta on päässyt eroon. Jatkuva väsymys, arjen tai elämänhallinnan vaikeus ja mahdottomuus. Jatkuvaan väsymykseen mulla ei oikein ole välttämättä ehkä niin sanottavaa, koska mulla ei, mä en ole ihan varma, onko mulla siitä kokemusta. Voi olla, että on, ja sitten se jatkuva väsymys on varsinaisesti ollut se syy, miksi mulla on ollut vaikka elämä joskus perseestä, tai niin kuin joku elämän tilanne perseestä, ja mä en ole vaan ymmärtänyt sitä, mutta mä en ole kyllä ehkä tiedostanut sitä, mutta sitten arjen tai elämänhallinnan vaikeus kautta mahdottomuus, niin mä en tiedä kuinka isossa osassa tämä on siitä kiinni, mutta mä sanoisin, että jos tuntuu, että on arjen ja elämänhallinnan vaikeutta ja mahdottomuutta, niin mä niin kuin kehottaisin, että ensimmäisenä tarkistaa sen, että elänkö mä sellaista elämää, jota mä haluan elää vai yritänkö mä toteuttaa muiden ihmisten ääneen sanottuja tai mun olettamia ääneen sanomattomia tavoitteita. Yritänkö mä pärjätä muiden ihmisten mittareilla? Yritänkö mä saada sen ammatin, jota mun vanhemmat mulle toivois, että jos mun vanhemmat haluaa, että mä oon lakimies tai lääkäri, niin opiskelenkö mä tai teinkö mä jotain, niin kuin, onko mä duunissa työssä, jota muut ihmiset arvostaa, mutta mä en varsinaisesti arvosta ja niin edelleen. Koska toi arjen ja elämänhallinnan vaikeus ja mahdottomuus, niin se voi helposti tulla siitä, että meidän elämä on raiteilla tai menossa suuntaan, johon me ei itse uskota. Se ei niin kuin ole meille itselle tärkeää. Ja sitten me yritetään toteuttaa muiden tärkeitä asioita, niin se voi olla niin kuin perseestä. Ja jos sen asian saa niin kuin kuntoon, niin sit siitä voi tulla tosi paljon riemua ja niin kuin sellaista, mutta sitten siinä pitää niinku uskaltaa se pettymyksen tuottaminen ja odotusten pettäminen ja niinku kaikki se. Ja se voi olla kyllä tosi antoisaa ja siihen kannustaa. Mutta sitten arjen ja elämänhallinnan vaikeuteen ja mahdottomuuteen vielä, niin varmaan se tärkeä kysymys on, että mitä mun elämässä on sellaisia asioita, joihin mä en oikeasti usko tai joita mä en halua tehdä tai joihin mä oon vaan ajautunut. Ja se semmoinen niin kuin tietynlainen minimalismi siitä, että mitä asioita mä oikeasti arvostan elämässä ja mitä asioita mä haluan toteuttaa ja mitä kohti mä haluan mennä ja niin edelleen, minkä puolesta mä haluan taistella, niin siitä pitäisi jonkinlaista yksinkertaistumista kuitenkin tulla, mä ajattelen. Sitten täällä on black metal ja uskonnon vastaisuushommat ja sitten tuli vähän DM:ssä jotain niin kuin lisätietoja, niin pitää tarkistaa, oliko siinä.
Kysymyksenä kiinnostaisi suhtautumisesi black metalliin yleisenä laajempana aiheena sekä keskustelu antikristillisyydestä kautta uskonnollisten valtiorakenteen vastustamisesta. Black metalhan on tietenkin niin kuin se on kahta asiaa, kun se on sekä musiikkia että se on filosofiaa ja sitten niin kuin satanismin filosofiasta. Vaikka mä nyt olen yrittänyt sitä penkoa jonkun verran ja olen aina ollut niin kuin ehkä jossain määrin kiinnostunut tuollaiset niin kuin jostain okkultisista keloista ja muusta, mutta ehkä mä olen ollut kuitenkin enemmän kiinnostunut siitä semmoisen niin kuin larppina enemmän kuin varsinaisesti filosofisena ajatuskehikkona. Koska mulla niin kuin satanismin ja niin kuin saatananpalvelunnan ja sellaisen niin kuin kaiken tuon niin kuin mörkin niin kuin tolleen ristiväärinpäin meningin ongelma on se, että jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin siinä kuitenkin uskotaan johonkin kristilliseen maailmankuvaan, jossa on saatana, jota kannattamalla vastustetaan Jumalaa tyyppisesti. Mutta kun mä en itse usko siihen koko kristilliseen kelaan, mä en usko, että on Jumalaa, mä en usko, että Jeesus käveli vetten päällä, mä en usko, että Jeesus kuoli meidän syntiemme puolesta ristillä ja niin edelleen, mä en usko, että oli Lucifer-niminen enkeli, joka kääntyi pahalle puolelle, tai mä en usko, että on Belzebub, tai mä en usko mihinkään siihen, ja ne kaikki on mulle vaan kuvastoa ja folklorea ja narratiivia. Niin joo, totta kai se on musta kiehtovaa. Mun mielestä pentagram on kauniimpi esine kuin risti tai risti väärinpäin on kiehtovampi kuin risti oikeinpäin tai musta niinku plaulaa niinku se blackis estetiikka on mun mielestä paljon viehättävämpää. Ei sillä on kyllä paljon kaunista kristillistä taidetta, että niinku ei sitä voi sanoa mustavalkoisesta tai mustasti, mutta joka tapauksessa mä kuuntelen jonkun verran Blackista, mutta sitten mä oon myös huomannut, että melkein kaikkia Blackista, mitä mä kuuntelen, niin niitä yhdistää se, että ne on vähän nyrjähtänyt Blackista, että ne ei ole ihan perusperus Blackista. Mun kaksi lempibändiä on Death Heaven, ja sitten sellainen kuin Wolves in the Throne Room, eli Sudet kruunajaishuoneessa. Varsinkin Wolves in the Throne Room -bändin Tuja Magis Imperium -kappale, joka on se niiden, olisiko se toiseksi viimeisemmän levyn eka biisi, mutta se levy muutenkin, se toiseksi viimeistä uusinta levyä mä en ole kuunnellut niin paljon. Ja sitten Death Heavenin Sunbather-levyä. Näitä kahta mä oon kuunnellut aika paljon. Ja sitten jotain muita Blackis-juttuja, mitä mä kuuntelen, ja mä oon niinku löytänyt siitä semmosesta niinku mörköestetiikasta niinku miellyttävyyttä, ja mä pidän siitä. Ja niin kuin, mä en olisi ehkä 10-15 vuotta sitten uskonut, että mun audiovisuaaliset sensorit olisi voinut nauttia siitä musiikista, mutta näin on kuitenkin päässyt käymään. Mutta se Blackis, varsinkin se uskonnonvastaisuushomma, mäkin olen uskontovastainen, mutta jos se uskonnonvastaisuus tehdään jonkun satanismin kautta, niin se kuulostaa, tai se tuntuu mulle vähän semmoista niin kuin yläasteikäisten kiukuttelulta, koska siinä on just se, että mä en tykkää sun Jeesuksesta, sun Jeesus on perseestä tyyppinen asia. Ja sitten kun mä taas on niin kuin, vähän, että mulle kaikki uskonnot on ongelma siinä, että tulee joku ulkopuolinen rakenne, joka kertoo ihmisille, mitä ne saa tehdä tai mitä ne saa olla. Niin se on mulle se ongelma, ei varsinaisesti se, että se on kristinusko tai se on Jeesus tai jotain. Joo, totta kai mäkin olen vihainen ja mun mielestä se on perseestä, että meillä on jotain presidentin virkaan astujaisissa, saatetaan, niin kuin Raamattu saattaa olla siellä läsnä tai oikeudessa Raamattu saattaa olla läsnä tai armeijassa tai jotain. Musta se on tosi väärin, että meillä on niin kuin edelleen valtiollisissa rakenteissa jotain uskonnollisia juttuja, mutta ei toi. Tuo black metal ja niin kuin toi koko blackiskene on mulle enemmän niin kuin esteettinen viitekehys ja se on niin kuin musiikillinen viitekehys. Ja esimerkiksi jos katsoo sen Gehennan ikuinen liekkidokkarin siitä suomalaisesta blackiskenestä, niin kyllähän siitä myös niin kuin tosi nopeasti näkee, että se on niin vitun larppia ja siellä on niin kuin niin paljon semmoista vaan niin kuin silleen ihmiset on löytäneet itselleen joku tavan kapinoida vallitsevaa maailmanjärjestystä, että mä oon tämmönen pelottava jätkä ja niin kuin näin. Ja sitten niin paljon kuin mä en tykkää kirkosta, niin kyllä mä kirkosta tykkään, koska kirkon sisällä voisi tehdä paljon asioita. Se, että se niin kuin tällä hetkellä vie kaiken tekemisen sen niin kuin Jeesus-kehikon kautta, niin siitä mä en oikein tykkää, mutta että en mä kirkon polttamisesta niin kuin kirkon polttaminen on kyllä mulle, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin perinteinen vanha Blackis-juttu, jota on varmaan tehty nyt vuosikymmeniin, tai niin kuin
kahteen, kolmeen vuosikymmeneen ei ole poltettu kirkkoja, niin joku hautojen kaatamiset, kirkon polttamiset, niin ei. Kirkot on liian kauniita rakennuksia poltettavaksi. Jos joku loukkaantuu jostain pentagrammipaidasta niin, tai jostain blackis-estetiikasta, niin sitten niin kuin on hyvä syy kysyä, että miksi mä loukkaannun siitä, että joku muu käyttää estetiikkaa. Niin kuin että... Et joo, mä ihan pidän siitä, että niin kuin ravistellaan semmosia niin kuin jotain Jumalan pilkka-ajatuksia ja muuta, että se, että, niin kuin, että minun mielikuvitusystävääni ei saa pilkata tyyppisiä asioita, niin siitä mä ihan pidän, mutta kyllä, niin kuin, kyllä mä pidän enemmän ihmisten kunnioituksesta ja ihmisten oikeudesta omiin uskomuksiin ja kaikkeen muuta. Et silloin, jos se pilkka kohdistuu näihin meidän rakenteellisiin juttuihin, mitä meillä on jäänyt, niin silloin mä oon ihan niin kuin messissä, mutta sitten jos mennään niin kuin ihmisten henkilökohtaisen uskon pilkkaan, niin se ei ole mun mielestä hyvä. Uskontovastaisuushommat. Kyllä mä näen parempiakin keinoja vastustaa uskontoja kuin black metal. Ja black metallista mä tykkään enemmän muista syistä kuin niistä filosofisista syistä. Jokamiehen oikeudet. Jokamiehen oikeuksista mä tykkään tosi paljon siksi, koska ne on tietyllä tavalla koko ajan arjessa läsnä oleva antikapitalistinen rakenne tietyllä tavalla. Että kaikessa ei olekaan kyse vain yksityisomistuksesta. Ja se vanha sanonta siitä, että maailma rupesi menemään pieleen siinä vaiheessa, kun ensimmäinen aita pystytettiin. Aitahan voi olla myös karjan hoitoa helpottava asia, mutta silloin jos aidan rooli on sanoa, että nämä maat ovat minun, niin sitten sit mä kyllä tykkään sit jokamiehen oikeudet on siisti juttu. Olisi hienoa, jos ne laajentuisi globaaliksi, että meidän Pohjoismaiden pitää niin kuin, ja ollaankin oltu siinä esimerkillisiä, ja niin kuin, luonnon antimien käyttö, että se käyttöaste olisi mahdollisimman korkea, ja mitä vähemmän joka syksy metsään mätänee mustikoita ja sieniä, niin sen parempi, vaikka mä en itse ehkä niin kova poimija olekaan, mutta silti niin kuin, että kunhan kaikki käytettäisiin, niin olisi hyvä. Sitten oli kaksi eri kysymystä mun suhteesta ruoanlaittoon. Ja kokkaanko paljon ja onko kiinnostunut? Kyllä mä oon kiinnostunut ruoanlaitosta. Mä laitoin enemmän ruokaa silloin, kun mä asuin perheyhteydessä, että oli vaimo ja lapset ja oli niin kuin se perhejuttu, niin silloin mä kokkasin enemmän itselle, niin mä oon ollut vähän huono kokki. Aina välillä mä innostun ja mä pidän siitä ja sitten mä kokkaan joskus liian harvoin ystävilleni. Lapsille mä teen aika niin kuin tylsän yksinkertaisia ruokia, mutta jos mun pitää sanoa yksi ruoka, josta mä dikkaan ja jota mä tykkään myös tehdä, niin mä teen sellaista pastaa, että sipulia, valkosipulia, parsakaalia, chililastuja, kylmäsavulohta. Ei onko se lämmin savulohi vai kylmäsavulohi? Ei se semmoinen, niin kuin se semmoinen, joka on mennyt vähän niin kuin valkoiseksi se lohi. Ei se, joo, se on kylmäsavulohi, eikö niin? Se on graavilohi se, joka tulee leipä. Eli kylmäsavulohi, kyllä tiedätte, se joka on mennyt vähän valkoiseksi. Niin sitä lohta, parsakaalia, chililastuja, sipulia, valkosipulia, ruokakermaa, esimerkiksi outlikaurakermaa ja sitten pastaa. Niin sellaista ruokaa mä tykkään tehdä, se on superhyvää. Ja sitten toinen semmoinen hassu kotiruoka, josta mä tykkään tosi paljon, mä tykkään keitellä sitä, on riisipuuro. Mä dikkaan riisipuurosta tosi paljon. Mut joo, mulla on ollut elämänvaiheita, jossa mä oon kokannut aika paljon. Mä oon ihan ok kokki, jos mä jostain saisin motivaation tehdä silleen kunnon ruokaa, niin mä pystyn tekemään aika hyviäkin ruokia ja mä oon ihan kelpo kokki. Mutta se ei ole vaan nyt näytellyt mun elämässä niin suurta roolia. Mitä keskusteluohjelmia kautta podcasteja sä kulutat ja mistä otat inspiraation omaasi? Mä yritän olla ottamatta inspiraatiota omaani muista ja sen takia mä en ihan hirveästi kuluta niitä. Se ei tarkoita sitä, etteikö mä olisi kuluttanut. Mä oon kuluttanut keskusteluohjelmia ihan tosi paljon ja mä oon kuluttanut tosi paljon amerikkalaista perinteistä TV-viihdekeskusteluohjelmaformaattia, siis niin kuin amerikkalaista talk showta, Stephen Colbertia ja Conania ja Fallonia ja Kimmelia ja niin edelleen, mutta sitten jossain vaiheessa se alkoi käymään mulle liian viihteelliseksi tai niin mä aloin näkemään niiden käsikirjoitusten läpi vähän liiaksi ja niin edelleen, mutta mä oon silti kuluttanut niitä tosi paljon.
Joe Rogania mä oon kuluttanut jonkun verran, mutta en ihan hirveästi, koska sitten taas siinä mä en dikkaa niin paljon sen maailmankuvasta tai siitä, että se tykkää niin kuin, se dikkaa viholliskuvista ja aika paljon, tai se dikkaa naureskella ihmisille. Se niin kuin, siinä on semmoinen niin kuin narratiivi siitä, että ei olla niin inhimillisiä, että jos inhimillisyyden kautta katsottaisiin niitä asioita, joita siinä usein naureskellaan tai pilkataan niin kuin jotain, silleen vasemmistolaisuus tai woke-kulttuuri tai transgender issues tai jotain tällaista, niin sitten siinä, niin siinä vähän laiminlyödään se niin inhimillinen näkökulma viihteen vuoksi. Niin sitten mä oon vähän kyllästynyt Joe Roganiin. Ja mä oon sanonut tämän ennen kuin mä sanon tämän vieläkin ihan vaan siksi, että niin tämä on mulle tärkeä asia. Mutta tämän ohjelman konsepti, staattiset kamerat, keskusteluohjelmia, pitkiä keskusteluohjelmia, ei käsikirjoitusta, kaikkea muuta, niin tämä oli mulla mielessä jo ennen kuin mä tiesin Joe Roganista, ja mä olin miettinyt tätä jo kauan aikaisemmin. Joo, mä yritän olla ottamatta inspiraatiota tai vaikutteita tähän mistään muualta, että tämä näyttäisi niin kuin multa, ja tästä täällä olisi mahdollisuus olla vain omanlaisensa, niin ei se nyt ole ehkä se syy, miksi mä en kuluta muita. Mä en vaan satu kuluttamaan hirveästi muita keskusteluohjelmia. Mut sit mä maininnut aikaisemminkin, mutta Charlemagne the God, joka on Breakfast Clubissa, siinä nykiradio-ohjelmassa, niin sillä on myös hyvä YouTube-kanava, jossa on hyviä keskusteluja. Mä pidän siitä ja päästä aika paljon. Puhut usein varattomuudesta. Saatko tarvittaessa vanhemmilta rahallista tukea? Mä tuun 12-lapsisesta perheestä, jossa ei ole koskaan ollut oikein rahaa. Mä kyllä tähän asuntoon muuttaessa sain vanhemmiltani lainattua ton takuvuokran, mutta sekin oli vähän niin kuin silleen pieni ihme. Lyhyt vastaus, en mä kyllä oikein, mulla ei ole semmoista taloudellista turvaverkkoa. Sen takia se on varmaan ollut myös aika kuumottava välillä tämä varattomuus. Mä en voi sanoa enää tämä varattomuus, koska tällä hetkellä mun rahatilanne on. Ei mulla ole edelleenkään rahaa, mutta mulla on ensi kuun vuokra jo maksettuna ja näyttää siltä, että mulla on keväällä edelleen töitä, että mun niin kuin arki rullaa. Mun ei tarvi nyt olla paniikissa, mutta mulla ei ole taloudellista turvaverkkoa. Se on varmaan tehnyt sitten niin kuin osittain kuumottavaa. Skeittauksen vaikutus siihen, miten näet kaupunkiympäristön ympärilläsi. Olisiko ollut viime viikolla tai toissa viikolla, mä olin mun ystävän kanssa kävelyllä. Ja sitten yhtäkkiä mä sanoin, että venaa. Ja sitten mä kävin kattoon, kun siinä oli sen liuska, jossa oli muuri ja niin edelleen. Niin mä kävin kattoon, että saisiko tähän vauhit, voisiko tästä tehdä tempun tuon liuskan, niin kuin liuskan kautta tuohon muuriin, bla bla bla. Että mulla on se skeittari, kaupunkiarkkitehti silmä koko ajan mun niin kuin silmät etsii koko ajan spotteja ja yrittää niin kuin suhtautua niihin. Ja vaikka niin kuin mä tietäisin, että mun skeittarin taidot ei riittäisi siihen spottiin, niin silti mä kyttään sitä. Ja se on mun mielestä siisti juttu. Se on vähän sama kuin se, että aivoissa on se palikka, joka bongaa kauniita valoja ympäristöstä, niin se tuottaa niin kuin hyviä hetkiä ja nautintoa ja sellaista, mutta et sitten niin toi skeittispotti silmä on vähän sama, että se vaan niinku tuo semmoista niinku kirjoa ja syvyyttä kaupunkikulttuuriin. Niin joo, kyllä mulla on se edelleen päällä. Ja skeittaus, en tiedä lähteekö se koskaan pois. Mitkä on ollut 5 parasta asiaa kautta hetkeä kuluneen viikon aikana? Juoksu. No juoksu, sitten viime viikolla mulle tuli tämä muutenkin vahva suositus. Mun mielestä Instagramin paras tili on semmoinen kuin organiclab.chip, joka on niin kuin periaatteessa vaan vuoria, maisemia ja sitten vanhoja niin kuin ulkoiluvarusteita. Hassu konsepti, bla bla, paras tili. Niin ne teki niiden ensimmäisen kollabotuotteen Salomonin kanssa. Ne oli etsinyt jonkun vanhan Salomonin polkujuoksukengän, tehnyt siitä oman niin kuin tälleen colorwayn, niin mä kerkesin ostaa sellaiset, niitä oli tehty tosi pieni erä, bla bla. Ne tuli viime viikolla, nyt mä oon juossut niillä kengillä jo yli 40 kilsaa. Niistä mä olin hassu tämmönen materialistinen, hyvä mieliasia. Mitä muita on ollut parhaita asioita viimeisen viikon aikana? Ihmiset, joiden kanssa mä oon saanut viettää aikaa, juokseminen, ne kengät. Tää koti ja tän kodin eteenpäin nyrjähtäminen ehdottomasti. Ja sitten lapset oli viikonloppuna mun luona ja meillä oli hyvä meininki. Lauantaina mun tytär 11.12 ilmoitti, että mä oon tänään
24 tuntia yöpaidassa challenge, ja sitten se vietti 24 tuntia yöpaidassa, oli tosi kovat pakkaset viikonloppuna kaikkea, ja sitten mä käytiin mun pojan kanssa kaupungilla jossain, kun se halusi käydä käytettyjen kaupoissa. Me käytiin sen kanssa, niin mun tytär hemmas koko lauantai täällä kotona sitten vaan yöpaidassa, kun se oli tällainen challenge. Ja sitten oli jotenkin hyvä meni lasten kanssa. Mikä on sun lempiherkku? Mikä on mun lempiherkku? Kyllä varmaan tällä hetkellä kassalaku, eli noista Keskon pienissä kaupoissa kassalla myytävässä, onko se Porvoolla, että se vai mikä se on semmoisessa pienessä muovipussissa, niin niistä mä kyllä tykkään. Mitä on hyvä arkkitehtuuri sinulle? Mä en tiedä, on niin paljon kauniita arkkitehtuuriasioita, mistä mä pidän, jos on joku tyylisuuntaus, niin varmaan mid-century moderne, josta mä pidän eniten. Mutta hyvä arkkitehtuuri on mulle ehkä se, jos puhutaan kotiarkkitehtuurista, niin mä dikkaan ehkä eniten kodeista, jotka on rakennettu tiloihin, joita ei ole tarkoitettu kodeiksi. Mun haave on, ja sitten kukaan ei pölli tätä ideaa, tai kukaan ei koske tähän, mutta seuraavan 30 vuoden aikana mä haluan ostaa Kaisaniemessä Siltasaarta vastapäätä olevan Helsingin soutuklubin venepajan ja rakentaa kodin siihen. Näette sitten, miten upea siitä tulee, kun mä pääsen tekemään sen. Mutta tää on niinku mun haave, päästä joskus, että joskus mä saisin elämässä sen verran rahaa, että mä voisin haaveilla jotain asumisasiat silleen vähän järjettömiä, niin mä haluaisin ostaa joku rakennuksen, johon mä rakentaisin kodin itselleni, niin se venepaja siellä Kaisaniemessä on yksi sellainen, johon mä haluaisin rakentaa mun kodin. Mutta mun hyvä arkkitehtuuri minulle on oman näköinen arkkitehtuuri ja ainutlaatuinen arkkitehtuuri, enkä tarkoita sitä, että on niin kuin talo, joka on tälleen, vaan mä tarkoitan ainutlaatuista arkkitehtuuria ja sitä, että se on niin kuin in situ, se on siihen paikkaan, siihen tilanteeseen tehty ja niistä lähtökohdista, mitkä on annettu, niin rakennettu niiden ehdoilla. Sitten mä tein tämän kuukausi sitten ja sitten mä tein nyt viikonloppuna uudelleen, mä tein Instagramin semmoisen anonyymin tunnustuslaatikon ja anonyymillä tässä tapauksessa tarkoitetaan sitä, että kun mä jaan ne tunnustukset sitten eteenpäin, niin kukaan ei voi tietää, kenen ne on, mutta mullehan ne näkyy tietenkin, kuka sen tunnustuksen on tehnyt. Ne löytyy mun Instagram-profiilista molemmat sieltä story highlightissa, ja niissä molemmissa on 100 tunnustusta. Mä joudun jättämään osa julkaisematta, koska se Instagram ei aina laittaa kuin 100 storya kerralla. Niin tähän liittyen tulee kysymys, millainen fiilis sulla on, kun ihmiset tunnustaa sulle myös raffeja asioita, ja siellä on aika tosi vitu raffeja ja tosi henkilökohtaisia tunnustuksia ja ihmiset kertoo pettämisistä ja niin kuin, no, ihmiset kertoo tosi kitun henkilökohtaisista asioista ja miltä se musta tuntuu, niin kyllä se suurin tunne on se, että vau, miten siistiä, että ihmiset jollain tavalla luottaa muuhun ihmisenä, että ne uskaltaa mulle tunnustaa niitä asioita ja siis se on niin kuin ihan tosi ihanaa, miten tärkeitä asioita ihmiset tunnustaa liittyen mielenterveyteen ja jaksamiseen ja masennukseen ja pelkoihin ja ahdistuksiin ja kaikkea muuta. Musta on ollut tosi vitun inhimillistä ja kaunista, niin kuin minkälaisia juttuja sieltä on tullut. Ja se, että ihmiset on tunnustanut niitä mulle, niin se kyllä tuntuu ihan tosi hyvältä. Ja mä oon ihan tosi otettu siitä, että ihmiset luottaa. Tai niin kuin, että en mä tiedä, joo, oon mä otettukin, mutta ehkä eniten se, että se on joku semmoinen asia, millä mä en voi mitään. Se on vain joku vibe, joka musta menee, minkälainen ihminen mä ja miten ihmiset lukee mua internetin perusteella. Ja niillä tulee semmoinen olo, että ne voi luottaa muuhun. Niin musta se on tosi ihanaa, että mä vaikutan ihmisille etäältä sellaisena ihmiseltä, johon kannattaa luottaa. Sitten on toinen kysymys vielä. Ootko jutellut noista tunnustuksista jo aikaisemmin? En ole hetken kuunnellut blogeja. Niin, en mä tiedä, mitä mulla on niistä enää sanottavaa. Mä koen, että mun velvollisuus on kunnioittaa niiden ihmisten luottamusta, kun ne kertoo mulle niitä asioita ja mä näen, kuka ne niin kuin tunnustukset tekee, mutta mun tehtävä on kunnioittaa sitä ja olla puhumatta niistä kellekään. Ja myös vaikka ihmiset on tunnustanut sellaisia asioita, joissa mä olisin ehkä kokenut niin kuin tarpeeksi, niin mennä keskustelemaan niille, että hei, ootko sä varma, että sä haluat toimia näin ja bla bla bla, niin sit mä ajattelin, että se on osa sitä kunnioitusta, että mä en puutun niihin tai mä en mene keskustelemaan niille ihmisille niistä asioista. Jos jotkut ihmiset on tullut juttelemaan sen DMissä niistä erikseen, niin sitten niistä on tullut hyvät keskustelut. Mutta et se, että ihmiset avautuu mulle sen boksin kautta, niin mä en koe oikeudeksi niin puhua niistä asioista niille ihmisille. Ja sitten joihinkin, kun mä oon aina valinnut niihin jonkun kuvan, niin kuin sen tunnustuksen taustalla, niin se kuva saattaa olla vähän niin kuin viesti sille ihmiselle, joka sen tunnustuksen tekee, niin kuin vähän joku tsemppaus tai joku muu.
Miten kävi sille vapaalle suhteelle, missä olit kolmantena osapuolena? Niin mä puhuin tästä syksyllä aikaisemmin. Se on kestänyt koko viime syksyllä, se on kestänyt edelleen ja se on ollut ihan tosi ihanaa. Ja ehkä se on osittain myös välillä vaikuttanut siihen, että koti on tuntunut tyhjältä, kun täällä on välillä ollut joku, joka on jonka kanssa ollut ihana jakaa arkea ja sitten välillä on saanut nukkua toisen ihmisen vieressä ja niin edelleen. Ja sitten se ihminen on mennyt takaisin omaan perheen ja niin kuin sen arjen piiriin, niin sitten se on ollut välillä vähän yksinäistä, saattanut olla niin kuin sen seurauksena. Mutta sitten sit on myös noussut se kysymys, että mun avioerosta on kuitenkin jo 3 vuotta, joka ei ole ihan niin kuin silleen lyhyt aika. Okei, mä olen 17 vuotta saman ihmisen kanssa, että 3 vuotta on silleen aika lyhyt aika. Mutta joka tapauksessa silloin, kun mä erosin, niin mä kirjoitin itselleni semmoisia sääntöjä, että sä et saa mennä parisuhteeseen ja blablabla. Mä kirjoitin niin kuin itselleni sääntöjä elämästä, miten mä saan toimia, mitä mä saan tehdä ja mitä en ja niin kuin nyt toistaiseksi näin. Niin nyt mä tajuan, että siitä erosta jo 3 vuotta mä voin kyseenalaistaa niitä sääntöjä, että pitääkö mulla olla niin ehdoton itselleni ja voinko mä alkaa haaveilemaan asioista, joista mä ajattelin, että mun paikka ei ole vielä haaveilla, tai voinko mä haaveilla parisuhteesta, tai voinko mä niin kuin kuvitella erilaisia elämäntilanteita, tai se, että mulla on ollut trauma siitä, että mä oon loukannut toista ihmistä, mä oon pettänyt toisen ihmisen luottamuksen parisuhteessa tai mä oon luvannut, että mä oon koko loppuelämäni sen kanssa, sit mä en olekaan sen kanssa ja niin edelleen. Niin sit mulla on tosi paha trauma siitä, että mä en ikinä halua aiheuttaa toiselle ihmiselle pettymystä ja siksi mä oon ajatellut, että mä en lupaa kellekään mitään, niin mä en voi tuottaa pettymystä. Niin onks tää tilanne muuttunut tai voinko mä ymmärtää sen, että sellaista elämä on, että me pyritään parhaamme ja me saatetaan tuottaa pettymyksiä toisille ihmisille ja rakkaus on aina riski ja parisuhde on aina riski ja bla bla bla. Niin joo, se on ollut niin kuin monella tasolla, se on ollut ihana kokemus ja se on ollut uudenlainen kokemus, se on ollut erilainen kokemus ja mä oon ollut siitä tosi onnellinen ja tää ihminen on ihana ja no mä oon monella tavalla ollut nyt elämässä onnellisessa elämäntilanteessa. Mutta tämä kolmantena pyöränä oleminen avoimessa parisuhteessa on ollut kyllä yksi asia niistä ja mä oon tosi onnellinen siitä. Ja onnekas. Ja joo, ei siinä ole niinku käynyt mitään, mutta se on niinku jatkunut ja se on ollut kivaa. Ja sitten mä en koko syksynä sitten deittailu ketään muita ja niinku en ole oikein nähnyt ihmisiä sitten samalla lailla. Niin kuin deittaus mielessä ja se on ollut myös ihan kyllä kivaa ja niin kuin tuntunut myös, että semmoista niin kuin rauhoittumista tai on hyötynyt sellaisesta. Jotain intistä. Mä oon kyllä intistä puhunut jo jonkun verran ja aseista kieltäytymisestä ja aseista kieltäytyjä liitosta itse asiassa oltiin yhteydessä, että ne haluaisivat, että mä ottaisin sieltä jonkun vieraaksi ja mä kyllä haluan ottaa sieltä jonkun vieraaksi, pitääkin hoitaa tämä asia. Mutta jotain intistä on perseestä, että meillä on tuommoinen systeemi, että ihmisille niin kuin väkivalloin pakotetaan menemään armeijaan ne vain toinen sukupuoli ja että siviilipalvelus kestää vuoden ja on vaihtoehto joutua vankilaan, jos ei usko siihen systeemiin ja niin edelleen. On paljon asioita, mutta ehkä pitää penkoa vanhoja blogijaksoja, siellä on intistä enemmän. Mä en ehkä jaksa nyt siitä uudelleen ja ehkä toivottavasti mä teen jaksoja, jossa intistä puhutaan. Pertsa vai luistelu? Mulla ei ole kuin pertsasukset ja ne pertsasukset on mun vanhassa kodissa Vantaalla ja mä en ole saanut vielä takaisin. Nyt mulla on tää juoksujuttu ja sitten kun mä oon menossa kohti sitä polkujuosua siellä Rukalla toukokuussa, niin sitten mä ajattelin kyllä, että mä hankin sukset tänne. Mä, kun tällä hetkellä se kestävyysurheilu on se mun juttu, että mä vaan jaksan tehdä jotain asiaa, niin sitten mä voin harjoitella sitä. Ja ihan tuosta mun vierestä lähtee Arabianrantaan ja Viikkiin ja tuonne lähtee Pertsaladut, niin joo. Mutta mä en ole ikinä oikein ollut hiihtäjä ihan toissa vuoteen tai ihan muutama vuosi sitten asti, vaan vihannut hiihtoa yli kaiken, kunnes mä sain pari mukavaa kokemusta siitä. Niin joo. Ja sitten, ai niin, unohtui sanoa siitä kannabiksesta, ja sitten kannabiksesta varmaan unohtuu sanoa paljon, koska tämä nyt ei varsinaisesti ole se kannabisjakso, josta mä haluan puhua jatkossa niin kuin enemmän, mutta mä oon myös digannut, silloin kun mä oon polttanut pilveen, niin mä oon myös digannut ihan tosi paljon pilven ja kestävyysurheilun yhdistämisestä. Pilvenpoltto ja juokseminen on ihan superkivaa, ja niin kuin mä väitän, että pilvi on kestävyysurheilussa performance enhancing drug, että
se niin kuin mielentilan hallitseminen ja sen kestävyyden niin kuin kontrollointi ja se niin kuin mielentilat, joissa liikkuu sen suorituksen aikana, niin se niin kuin kannabis mun mielestä sopii ihan tosi hyvin tuohon niin kuin kestävyysurheiluun. Miehenä olemisen vaikeudet, miesten itsemurhatilastot yms. Mä luin viime viikolla, että globaalisti alle 50-vuotiaiden miesten yleisin kuolinsyy on itsemurha, joka on tosi perseestä. Mä en tiedä, mikä on naisten vastaava, että oliko tämä vaan tehty silleen otsikko. Mutta seuratkaa Mies Plus-tiliä Instagramissa. Siellä on mun mielestä paljon hyvää miehenä olemiseen liittyvää keskustelua. Ja se on selkeästi mun mielestä oikealla polulla siinä, että jotta miesten itsemurhia saadaan hillittyä, niin meidän pitää viedä sitä keskustelua laajemmalle ja miehenä olemisen keskustelua laajemmalle. Mutta tämä on niin iso asia, että tämän otsikon pelkästään miehenä olemisen vaikeudet ja miesten itsemurhatilastot yms, niin mä en tiedä mitä järkevää mä osaan sanoa tähän. Vain sen, että jokaisella, tai niin kuin miehen mallin tai miehenä olemisen vaikeuden, tämä pätee myös naisena olemiseen, mutta miehenä olemisen, niin miehenä olemiseen vankilaan liittyy paljon rakenteellisia kulttuurisia asioita, mutta se vapautuminen on jokaisen yksilön tehtävä. Ja se on ihan perseestä sanoa näin, mutta että se vapaut, me voidaan tehdä kulttuurisesti ja rakenteellisesti ja meidän pitää tehdä kulttuurisesti ja rakenteellisesti, varsinkin sovinistisille rakenteille, meidän pitää tehdä asioita ja naisvihamielisille rakenteille ja miksei miesvihamielisille yhtä hyvin, mutta että se varsinainen vapautuminen on jokaisen yksilön oma tehtävä ja siinä me voidaan tukea toisiamme, mutta kukaan ei pysty vapautumaan meidän puolesta. Rakenteita voidaan ravistella meidän puolesta, mutta kukaan ei pysty vapautumaan meidän puolesta. Ja mun mielestä se, että kun kukaan ei ole kysynyt meiltä, halutaanko me syntyä, että syntyminen ei ole meidän oma valinta, mun mielestä meillä pitää olla myös oikeus tehdä itsemurha, jos siltä tuntuu, että sitä ei pidä niin kuin moralisoida, mutta että silti toivotaan, että ei kukaan tee niin, toivotaan, että löydämme vaihtoehtoja, toivotaan, että ihmisille eläminen näin vaikuttaa herkullisemmalta ja kutkuttavammalta vaihtoehdolta kuin kuoleminen, ja tehkäämme kaikkemme sen eteen, ja jos osa sitten liittyy miehenä olemiseen, niin taistelkaamme sitä vastaan ja sen puolesta. Käytkö piteissä kautta bogovassa? No nyt en varsinkaan, kun on korona, mutta en niin kuin koronan ulkopuolissa maailmassa liian vähän. Aina kun mä oon käynyt jossain punkkikeikoilla, niin mä oon viihtynyt siellä ihan sikaa hyvin ja tykännyt siitä energiasta. Ja mä muistan toissa vuodelta tai viime vuodelta yhden lähiövotokskeikan Onteroxissa, jossa mä nautin siitä energiasta niin vitusti. Ja sillä keikalla mä luultavasti päästän yhden elämäni vihaisimmista huudoista. Siellä oli siis Viki, eli seksikäs suklaa, hyvä ystäväni, joka on tämän lähivotox-bändin solisti tai toinen laulaja, niin sillä on yksi sellainen biisi, jossa se pitää semmoisen niin tietyllä tavalla semmoisen vähän semmoisen pep-talkin tai semmoisen niin huutopuheen. Ja sitten siinä oli jotenkin niin hyvä energia, että sitten se vaan turkautui multa semmoisen niin eläimellisenä karjaisuna. Ja mä edelleen tunnen sen kehossa, niin se vapauden tunteen. Vaatteet kautta pukeutuminen, tästä mä oon puhunut ehkä aika paljon ja tää on ehkä aika laaja asia, mutta mä saan päivittäin nautintoa siitä, että mä oon viimeiset kohta 15 vuotta ostanut kaikki vaatteeni samalla logiikalla. Onko tämä vaate ajaton, kestääkö tämä aikaa, voiko tätä korjata, onko vaihtoehtoja. Löytää tämä sama vaate käytettynä ja niin edelleen. Mä saan päivittäin nautintoja siitä, että musta tuntuu, että mä oon tehnyt mun vaatehankintani oikealla logiikalla ja kohta 15 vuotta. Ja mulla on tosi kauniita vaatteita, jotka ei ole kalliita. Ja mulla on joitain myös kalliita vaatteita, jotka on kauniita, mutta mä saan enemmän fiiliksiä siitä, että mä pidän niistä huolta pitkään kuin siitä, että ne on arvokkaita ja niin edelleen. Mutta joo, vaatteiden pukeutuminen on mulle aika ei se tärkeä asia. Mä oon käyttänyt siihen paljon energiaa aikaisemmin, jotta se vaan niinku, ehkä nykypäivänä enemmän vaan tuottaa silleen passiivista nautintoa, että ne valinnat on ollut oikeanlaisia. Unen merkitys, miten nukut yösi, oletko aamu- vai iltaihminen, mielipide unilääkkeistä, kerro jostain unesta, mikä on jäänyt hyvin mieleen. Mä nukun yöni aika hyvin. Nyt mulla on ollut esimerkiksi viime yö, mä olin tänä aamuna sopinut ystäväni Fedian kanssa, että me lähdetään juokseen. Fedialla oli studion avaimet hukassa, bla bla bla, että me ei päästy Fedian kanssa juokseen.
ja mä kävin yksin juokseen, mutta mä yöllä, tätä tapahtuu aina välillä, kun mulla on aamuksi sovittuna jotain, niin mun keho niin kuin heräilee ja niin kuin tietyllä tavalla se on joko innostunut siitä, että mulla on aamulla se meno, tai sitten se on säikähtänyt siitä, että mä oon nukkunut ohi tai siitä, niin se on vähän semmoinen, joka välillä rajoittaa. Ja nyt musta tuntuu, että tämä yksinäisyys, mä käytän nyt lainausmerkeissä yksinäisyys, koska ei ole tarkoitus sanoa, että mun tilanne jotenkin elämässä olisi yksinäinen. Mä oon kokenut vähän semmoista yksinäisyyttä johtuen siitä, että mä oon välillä saanut nukkua toisen ihmisen vieressä. Niin ehkä siihen liittyen tai johonkin muihin liittyen, mulla on ollut välillä nyt nukahtavissa ongelmia, että mä oon saattanut vaikka tunnin pyöriä sängyssä. Pääasiallisesti mä oon unen suhteen aika onnekas. Mä oon nähnyt nyt läheltä tuttavaa ihmisellä vaikeaa insomniaa ja jos unilääkkeet toimii, niin hyvä. Mä toivoisin, että ihmiset eivät joutuisi elämään arkea minkäänlaisen lääkityksen kautta, ei mielenterveyden, eikä unen, eikä minkään munkaan sun kautta. Niin, ehkä on itsestään selvä sanoa, että toivoisin, että ihmiset voivat olla terveinä. Mutta joka tapauksessa mä nukun ihan ok. Ja nyt mä oon opettanut itselleni semmoisen rytmin, että mun pitäisi olla 12 nukkumassa ja mulla on herätys kello 8 arkisin, vaikka ei olisi mitään syytä. Ja se toimii aika hyvin ja tuntuu sopivan mun keholle aika hyvin. Ja sitten, mä ostin itselleni, mä kysyin ympäristöstä, niin kysyin Instagramista, mitkä lakanat, peruslakanat, halvat lakanat, hyvät lakanat kannattaa ostaa. Mulle sanottiin Familonin puuvillaperkaalit, koska puuvillaperkaalit oli niin upea sana, että mä innostuin siitä. Ja sit mä ostin ne, jotka oli vähän niin kuin hotellilakanat, maksoi joku 50. Sit mä olin asettamassa niitä lakanoita sänkyyni ja mulla oli Finlaysonin peitot, joku vanha untuva peitto, bla bla, ja sit oli ne näin. Sit mä otin kuvan, johon mä kirjoitin, että onks tää petaamispiireissä vähän sama kuin olisi Nike ja Adidasta sekaisin, kun on Familonin ja Finlaysonin. Familonin markkinointi, jotkut ihmiset oli nähnyt tämän postauksen ja laittoi mulle viestiä, että pitäisikö meidän laittaa tää asia kuntoon. Ja tää on sit nyt tää influencer life, mihin mä oon ajautunut. Et sit yksi päivä mulle tuli vaan postissa 3 peittoa ja 3 tyynyä mulle ja lapsille tänne kotiin. Ja nyt mulla on semmoset puuvillaperkaalit, semmoset rapsakat lakanat ja semmoset ihan todella mässyt untuvapeitot, joista mä oon sanonut mun ystäville, että mä menen nukkumaan marenkiin. Se tuntuu niin kuin mä nukkuisin niin kuin semmosen pilven keskellä. Ja kun lapset oli viikonloppuna täällä, mä nukun viikonloppuisin tässä avattavalla sohvalla ja lapset nukkui mun sängyssä, eli molemmilla on ne semmoset jättipeitot, niin hyvä, että ne mahtu siihen sänkyyn niiden peittojen kanssa, kun on vain 140 leveä sänky. Ja tää oli nyt viime aikoina mun uniin ja nukkumiseen ja tuottanut mulle tosi paljon onnea, että mulla on uudet peitot ja tyydyt. Mun kamat oli mennyt jo aika pahaan kuntoon, kun ei ollut rahaa vaihtaa mitään. Niin sitten oli aika silleen tuhnuiset, niin nyt on hyvä meininki ja tulen siitä onnelliseksi. Alastomuus. Mä oon yrittänyt vähän taistella tuota alastomuuden normalisointia vastaan, tai niinku normalisoinnin puolesta. Ehkä kulttuurisestikin joo, mutta itselleni pääasiassa, että niinku, et mulla olisi koko ajan normaalimpi ja normaalimpi tai vähemmän häveliäs olo omasta alastomuudesta. Kulttuurisesti, eikö toi sompasauna ollut hyvä treeni siihen. Sitten mä tein Instagramin välillä niitä sellaisia, kun mä aamulla herään ja mun sängyn päädyssä on peili, niin mä jostain siitä peiton kulmasta tai jostain peiton kolosta niin kuvaillut kännykällä sellaisia videoita peilin kautta, kun mä makoilen jossain siellä niin peiton mutkassa, niin sekin on ollut vähän semmoista niin alastuvuuden normalisointityötä. Ja sitten toi on mun mielestä vaan maailman kreisein asia, että jossain Instagramissa naisten nännit on joku synti. Siis mä en voi tajuta sitä, 2021, what the fuck? Että miesten nännit voi olla paljon, mutta naisten ei. Mitä helvettiä? Ja kun tämä niinku on selkeä johdannainen johonkin niinku vielä kristillispatriarkaattiseen amerikkalaiseen moraalistokulttuuriin, jossa on tehty jotain lakeja siitä, että miten palvelut voi suhtautua ihmiskehoihin, niin se tuntuu jotenkin niin kreisiltä, että miten me suostutaan tähän. Ja niinku sen eteen meidän pitää tehdä asioita tulevina vuosina. Mitä politiikassa pitäisi tapahtua, että tekisit NS-kapitolit eduskuntaan yksin tai joukossa? Niin kuin mä en ole ihan varma, uskoonko mä sellaisen. Niin, mitä pitäisi tapahtua? Varmaan jotain sellaista, mitä mä en osaa nyt kuvata, mutta sellaista,
On tietenkin sellaista niin kuin vallankaappauksia, että niin kauan kuin se tapahtuu demokratian sisällä, niin mä en tiedä, olisinko mä valmis, että vaikka persut saisi 45% äänistä ja persusta tulisi joku hallitus, niin kuin pääministeripuolue ja persut alkaisi niin kuin laulaa, niin kyllä se niin kuin ihmisten äänioikeuden tai niin kuin ihmisten mielipiteen ja niin kuin sellaisen maailman kunnioittaminen on minussa aika syvässä, että mä en tiedä, niin kuin pitäisi tapahtua jotain epädemokraattista, että mä vähän on hankala sanoa, kun ei niitä tilanteita pysty kuvittelemaan. Niin, jos nyt tulisi joku silleen oikeisto, persokokoomushallitus, joka alkaisi niin kuin käärimään takaisin jotakin niin kuin tasa-arvoista avioliittolakia tai tällaisia asioita, niin jos mentäisi tuollaisten ihmisten oikeuksiin, niin kyllä mä sitten en mä tiedä. Tämä on hankala kysymys, tämä on niin hypoteettinen. Mä en tiedä, onko mä tarpeeksi fiksu vastaamaan tähän kysymykseen, tai niin kuin pystyykö mä näkemään kristallipallosta tarpeeksi pitkälle. Mutta joo, en osaa sanoa, mitä pitäisi tapahtua, että olisin valmis tekemään kapitolit eduskuntaan. Onko sulla keskustelujaksoissa tullut konfliktitilanteita kautta tilanteita, joissa olisit NS mokannut? No kaikki, mitä keskusteluohjelmassa on ikinä tapahtunut, on keskusteluohjelmassa nähtävissä. Että mitään ei ole koskaan leikattu pois. Suurimmat konfliktit keskusteluohjelman ympärillä on tapahtunut tuohon. On liittynyt Iivan Puopolo-jaksoon ja siihen käytyihin konflikteihin. Sitten oli tämä kotieläin-asia, josta mä taisin puhua viime jaksossa, että mä olin saanut sen palautteen ihminen, jolle kotieläimen ja jonka lähipiirissä kotieläinten merkitys oli niin kuin ihan siis silleen valtavan suuri, niin tapa, jolla mä olin puhunut kotieläimistä, oli ollut ehkä aavistuksen loukkaava. En ole tarkoittanut sitä sellaiseksi, mutta olin vaan niin kuin silleen tahditon. Mutta ei ehkä ole tapahtunut mitään kovin vakavaa. Sitten, olet puhunut usein merchin tekemisestä. Puhut kuitenkin usein myös ylikulutukseen liittyvistä ongelmista. Näetkö niiden välillä ristiriitaa? Näen ristiriitaa, jos tekisin jotain sellaista merchia, johon en uskoisi. Mutta sitten jos mä oon ajatellut esimerkiksi, että mä teen valkoisia teepaitoja, tai niin mä teen teepaitoja, mä ajattelen, että ihmiset, niin kuin mulla on nytkin, mulla on paidalla valkoinen teepaita. T-paitoja tarvitaan aina. T-paita on hyvä vaate. Se on todistanut olemassaolonsa ja merkityksensä joku 70-80 vuotta. Ihmiset käyttää T-paitoja, blablabla. Se, että siitä T-paidassa on printti, ei tee siitä huonompaa tai vähemmän käytettävää, jos se printti on hieno ja hyvin tehty. Niin joo, kyllä mä näen siinä ongelmaa, jos se merch on jotain, niin kuin jotain rannenauhoja tai jotain, jolle ei ole mitään käyttöä. Mutta jos se merchin onnistuu tekemään sellaisen, että ihmiset tarvitsee T-paitoja, voi tehdä T-paidan, niin sitten kunhan mulla on joku niin kuin vastuullisuusasiat jollakin tavalla siinä niin kuin tolkussa, niin en mä sitten näe siihen ristiriitaa, mutta kyllä mä näen siinä potentiaalisen ristiriitaa. Asioita voi tehdä myös tyhmästi. Yritän tehdä ei-tyhmästi. JNE. Voisitko tehdä sellaisen oman Kaarlen Iholla-sarjan, kun eivät tajunneet kysyä sua siihen? Ehkä tämä on mun Iholla-sarja, kun mä kuitenkin puhun tässä välillä tälleen omista asioista ja elämäntilanteista ja jostain tällaista asioista. Mutta en mä tiedä. Ehkä pyytän mun seuraavalla kaudella ja sitten mä sanon, että mä maksan $1,000,000 ja sitten ne ei maksa sitä ja sitten sitä ei ikinä tule. Mutta ja sitten oliko vielä tämmöinen kysymys. Jos pääsisit seuraavien eduskuntavaalien jälkeen eduskuntaan, keiden kahden välin haluaisit istumaan istuntosalissa, jos istumajärjestys olisi satunnainen eikä puolueittain? Okei, mä vastaan tämän intuitiivisesti, koska se tuli näin mieleen. Niin, Li Andersson, koska se on mun ystävä ja mä arvostan sitä ihmisenä. Ja sit toi vaikka miten mä voin unohtaa sen sukunimen, hetki vaan mä googlaan. Ville Rydman, kokoomuksen Ville Rydman siksi, että musta tuntuu, että se on jollakin tavalla niin kuin ehkä kauempana musta politiikassa noista niin kuin kansanedustajista. On siellä tietenkin jotain persujen kansanedustajia, jotka on niin kuin vielä kauemmin, mutta ne tuntuu muutenkin, että ne on vähän silleen jolkoti. Että siinä ei ole semmoista niin kuin politiikko
politiikka tosissaan meininkiä. Niin joo, ehkä se olisi hyvä, että Ville Rydman, jonka kanssa koko ajan pysyisi hereillä, että niin kuin ei pääsisi jotenkin kuplautumaan sen ajatuksen kanssa, että kaikkihan ajattelevat näin. Ja sitten Li Andersson siksi, että se on mun ystävä ja mä arvostan sitä ihmisenä ja niin edelleen. Mm. Lisää siitä, mitkä asiat tarvitsevat kypsyäkseen enemmän kuin kvartaalin. Mitähän niin kuin... Niin, mä oon puhunut tästä jotain aikaisemmin, mutta lisää siitä. Mm. Ehkä se perusajatus kuitenkin on se, että meidän ei pitäisi tehdä mitään asioita kvartaalitasolla, joiden me ajatellaan 50 vuoden mittakaavalla menevän väärään suuntaan. Ja nythän me ei toimita niin. Yritykset on velvoitettu ja yritysten toimitusjohtajat on hallitukselle velkaa tehdä sen, että yritys on tuottava niin kuin vuositasolla ja puolivuositasolla ja kvartaalitasolla. Poliitikkoja, joka on, tämä on niin kuin siis tyhmin asia, että media tekee galluppeja puolueiden kannatuksesta kesken pitun vaalikausien, jolla ei ole mitään merkitystä. Joku 3 vuotta seuraaviin vaaleihin niin kysytään, että ketä äänestäisit nyt. Ja niin kuin, fuck, ei. Ja en mä tiedä, mitä tästä voisi puhua lisää, mutta siis vaan se, että kvartaali on niin järjettömän lyhyt jakso minkään asian miettimiseen. Ja sitten, kun meillä on niin paljon yhteiskunnassa ja kulttuurissa ja maailmantilanteessa isoja asioita, joita on vuosikymmeniä laitettu väärään jamaan, kapitalismin rooli ja demokratian mallit ja niin edelleen, niin niitä ei voida ratkaista kvartaalissa. Niin meidän pitää niinku, on vaan sikana asioita, joissa meidän pitää päästä täysin irti siitä kvartaaliajatuksesta ja meidän pitää päästä irti siitä 4 vuoden vaalikausiajatuksesta ja meidän pitää päästä irti siitä ajatuksesta, että mitä joku Fortum tuotti 2021 ensimmäisellä kvartaalilla. Ja kvartaaliajatus on varmaan myös hyvä niin kuin, työkalu sen niin kuin, kuvittamiseen, että kuinka haitallinen ja niin kuin jotenkin vahingollinen ja kierro on kasvanut systeemi, tämä koko niin kuin pörssisijoittaminen, osakesijoittaminen ja niin kuin pörssi. Tämä niin kuin, siis tämä, että yksityisihmisille rikastumisen avaimeksi tarjotaan jotain pörssikursseihin sijoittamista, joka pakottaa yritykset toimimaan kvartaalimallilla, niin näin. Näin. Sitten on tullut kysymys MP Grooming, mutta en mä tiedä. Puhutaanko tässä miesten intiimialueiden karvaleikkauksesta vai siitä, että aikuiset äijät internetissä houkuttelee jotain 15-vuotiaita niin kuin, silleen, seuralaisikseen puhumalla niille kauniisti ja kutsumalla niitä aikuisemman oloisiksi kuin ovat. MP Grooming, intiimialueiden karvaleikkaus. You do you, MP Grooming, pedofilia on pedofiliaa, laki sallii 16-vuotiaiden, yli 16-vuotiaiden kanssa seksi, ei, mä en tiedä miten noin menee, fuck, en mä tiedä. Ihmisillä pitää olla jonkinlainen ymmärrys siitä, että mikä on väärin ja missä, vaikka toinen puoli olisi suostuvainen erilaisiin asioihin, niin missä kohtaa se toinen ei ole tarpeeksi kypsä tekemään päätöksiä omista valinnoistaan, niin silloin aikuisen ihmisen pitää ymmärtää oman roolinsa. Ja en mä tiedä, olisiko mun pitänyt edes vastata tähän kysymykseen ollenkaan, koska se on toisaalta niin vaikea ja toisaalta niin selkeä. Mitä me tehdään, jos on ihminen, jolle se kysymys ei ole selkeä, vaikka sen pitäisi olla ihan selkeä, niin mä en ehkä just nyt osaa vastata siihen. Niin sen takia mun ei ehkä olisi edes pitänyt vastata tähän koko kysymykseen. Onko vielä jotain? Mä luulen, että me ollaan aika hyvissä nyt. Tää taisi olla pisin tauko vlogeissa melkein sen jälkeen, kun vlogeja on alettu tehdä, kuin melkein 3 viikkoa oli välissä.
Viime viikolla tuli kaksi jaksoa, joista mä pidin molemmista, kuunnelkaa niitä. Se Juudit, eli mun pikkusiskojakso, jonka mä tein just ennen joulua ja Iltalehti kirjoitti sitten, niin on mennyt ylivoimaisesti mun katsotuimmaksi jaksoksi ennen Juudit-jakson ulostuloa. Versace Henrik oli YouTubessa katsotu jakso ja sillä oli melkein 25 000 katsomiskertaa, niin Juudit-jaksolla on nyt melkein 40 000 katsomiskertaa, joten kanavalla on myös paljon uusia kuluttajia, ja tällaista on, jos tämä niin kuin tuli yllätyksenä, mutta tällaista höpöttelyä tämä on. Ja joo, ne molemmat viime viikon jaksot oli mun mielestä tosi hyviä, niissä oli niin kuin erilaiset ja omanlaisensa energiat. Ja tästä tämä vuosi käynnistyy. Mä yritän juosta paljon, tehdä töitä niin paljon, ettei tarvitse pelätä ja menettää yöunia raha-asioiden kanssa, ja tehdä näitä ohjelmia niin paljon, ettei jää hampaankoloon. Kiitos kaikista tuesta, kiitos kysymyksistä ja jatketaan. Pitäkää huolta itsestänne, uskokaa itsenne ja omiin oikeuksiinne ja oikeuteenne olla onnellinen. Ja niin kuin Me, You and Everyone We Know elokuvassa sanotaan, you think you deserve that pain but you don't. Hyvää alkavaa viikkoa. Moi.